arvon valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tervetuloa syksyn ensimmäiseen valtuustokokoukseen. Pari seminaaria ollaan tässä jo pidetty ja syksy on saatu hyvin käyntiin. Ensin sanon käytännön asiana, eli meillä on nyt nämä uudet äänentoistolaitteet täällä, niin muutetaan hieman totuttuja käytäntöjä, eli jatkossa valtuutettujen kysymykset ja puheenvuorot käytetään istualtaan. Mikäli haluatte nähdä salissa istujat puhuessanne, niin tervetuloa pitämään puheenvuoroja tänne eteen puhujanpönttöön esimerkiksi. Sieltä on hyvä pitää joka tapauksessa pidemmät puheenvuorot, ryhmäpuheenvuorot ja aloitteet ja sen tyyppiset. Ja tänään ei toimi käsimikit lainkaan, siis varmaan toimii, mutta ei ole yhteydessä tuohon meidän videointiin, niin sen takia niitä ei käytetä tänään, eli viranhaltijat, niin valmistautukaa siihen, että jos vastaatte kysymyksiin ja muihin, niin tervetuloa tänne eteen pitämään sitten vastauspuheenvuoroja. Ja ennen valtuuston kokousta niin kuullaan selvitys Mäntsälä Airon lentopaikkasuunnitelmista. Ja miksi näin, niin siksi, että kunnanjohdolta on tullut pyyntö esittelyn järjestämiseksi, koska kuntalaiset ja valtuutetut ovat asiasta kyselleet. Ja itse ajattelen, että tämä on vähän samanlainen asia kuin eri yhdistysten tekemät esittelyt erilaisista hankkeista tai kuntalaisaloitteet, joita kuntalain mukaan voivat esittää kuntalaisten lisäksi myös kunnassa toimivat yhteisöt tai säätiöt. Ja painotan tässä vielä, että tällä esittelyllä ei oteta kantaa hankkeeseen, vaan siitä aiheutuvat päätökset käsitellään kunnan toimielimissä sitten tarpeen mukaan. Eli siis lyhyt esittely ja sitten sen jälkeen mahdollisuus esittää muutamia kysymyksiä. Olkaa hyvä. No niin, hyvää alkuiltaa kaikille. Mun nimi on Harri Kari ja Mäntsälä yrityskehityksestä. Ja tässä esittelen nämä puhujat, eli Mäntsäläinen yritys Kles Oy ja Janne Kuulasuomi, joka on tämän hankkeen takana, eli yritys, mikä oli viime tilikaudella oli Mäntsälän viidenneksi parhaan tuloksen tehnyt, eli veromaksajana siellä tilastossa, ja on Mäntsälässä oleva yritys, joka on tämän lentokenttähankkeen takana. Ja sitten on Timo Huhtinen, eli tämä johtava konsultti Sito Weiss nykyisin, joka tulee kertomaan teille tästä yvasta ja tästä hankkeesta. Ja varmaan Jannen kanssa me mennään tuonne kuuntelemaan tuonne katsomoon. Ja yrityskehitys on tässä mukana, koska tässä on Kles-yhtiö ja elinvoiman kannalta mielestäni lentopaikka on ihan tärkeä asia, mutta me ei sitä päätetä, mutta tämä oli niin kuin, siksi tämä on, niin kuin ollaan oltu mukana tässä asiassa, mutta te päätätte siitä asiasta ja siksi kiitos, että saatiin tulla tänne esittelemään, mutta pidemmittä puhetta Timolle tämä puheenvuoro. Ole hyvä. Joo, eli olen tosiaan Timo Huhtinen Sitovisesta ja olen tässä hankkeessa tekemässä ympäristövaikutusten arviointimenettelyjä ja tänään esittelemässä tätä hanketta. Tällä hankkeella on olemassa internetsivut osoitteessa mantsala-aero.fi. Ja täältä aloitan tämän oikeastaan tämän esittelyvideolla, 3,5 minuutin video, joka löytyy täältä nettisivuilta, eli tätä voi kuka vaan käydä täältä katsomassa. Thank you.
Joo. Eli siinä oli nyt tämän ikään kuin sen lentotoiminnan esittelyvideo. Siinä näkyy myös nämä lentoreitit, mistä sinne oli tarkoitus lentää. Mutta muuten lyhyesti, tuo sijainti näkyy tuossa kuvassa, eli se on noin 8 kilometriä tästä keskustasta länteen. Ja sinänsä hanke on erinomainen sijainti, noin erityisesti pääkaupunkiseudun käyttäjien kannalta. Ja siinä olisi tavoitteena toteuttaa uusi yleisilmailun kenttä erityisesti tämän seudun ja pääkaupunkiseudun tarpeita varten. Se sijaitsee suhteellisen harvaan asutulla alueella, ottaen huomioon tämä Uudenmaan asukastiheys, ja se on liikenteellisesti hyvä paikka. Se on suoraan tuossa valtatien varressa. Tästä on käynnistymässä ympäristövaikutusten arviointimenettely, ja se käynnistyy lokakuun aikana, eli ihan tässä 2-3 viikon sisällä. Ja YVAhan käynnistyy sillä, että yhteys viranomaiselle, eli Uudenmaan ympäristökeskukselle, toimitetaan ympäristövaikutusten arviointiohjelma. Jaha. Tässä on 1,5 viikon takaista ilmakuvaa hankealueelta. Eli tämä on tuonne länteen päin. Ja sitten käyn lyhyesti läpi nämä lentokentän toiminnot. Tässä on nyt hyvin runsaasti toimintoja, koska kun tehdään ympäristövaikutusten arviointimenettely, niin sinne yritetään kaikki mahdolliset toiminnat, mitä voidaan ajatella, että sinne voisi tulla käsittelemään, eli niiden ympäristövaikutukset. Hanke ei välttämättä toteudu niin, että kaikki nämä toiminnot siinä toteutuu, mutta nämä toiminnat tutkitaan siinä YVAn yhteydessä. Eli sinne olisi tulossa hiukan vajaa 1200 metriä pitkä kiitotie, lentokonehalleja, lentokoneiden tankkauspiste. Sitten valtatien varteen on suunniteltu tai kaavailtu huoltoasemaa ja rekkaparkkia sekä kahvilaa. Ne olisi lentokentän kannalta tärkeitä, koska silloin myös lentokenttä saisi ne samat palvelut käyttöönsä. Sitten tuonne länsiosaan on suunniteltu kiihdytysrataa. Se on tuo pätkä täällä länsiosassa ja tapahtumakenttä tässä. Ja sen ympärillä olisi sitten tämmöinen 10 metriä korkea meluvalli, niin että niistä lähtevät äänet sitten mahdollisimman vähän leviäisi ympäristöön. Kiitotien korkeustaso on plus 95 metriä, kun se maaston pinta vaihtelee 80 metrin ja 109 metrin välillä. Tarkoitus olisi hyötykäyttää tässä hankkeessa kierrätysmateriaaleja, eli kierrätysbetonia ja tiiliä, sitten mahdollisesti polttolaitosten kuonaa ja sitten kadulta kerättyä hiekotussepeliä. Ja sitten tässä on vielä suunniteltu tämmöinen pahdeympäristö harvinaisia kasvia ja perhosia varten, eli tämä kiitotien ulkopuoliset osat kaikki olisi tarkoitus käsitellä niin, että ne sopii tämmöisille kasveille. Tämä ei ole pelkästään nyt viherpesua, vaan se on myös erittäin käytännöllinen hoitaa tämmöinen ympäristö. Eli se kasvaa hyvin harvakseltaan ja sitä ei tarvitse juurikaan niittää. Eli se on myös sen lentokentän toimintojen kannalta erittäin hyvä alue. Eli vastaava ja pahdeympäristöhän on tyypillisesti noit valtateiden tien pientareet. Niitäkään ei ole suunniteltu varsinaisesti sitä käyttötarkoitusta varten, mutta kun Suomi alkaa kasvaa umpeen, niin tämmöisiä avoimia, kuivia pahdeympäristöjä on yhä vähemmän ja vähemmän Suomessa. Tässä on sitten virtuaalimallista otettuja havainnekuvia, eli me olemme tehneet tämmöisen yleissuunnitelmatasoisen mallin, missä pystyy liikkumaan ja voi katsoa, miltä se näyttää. Ja tuo malli taitaa olla siellä nettisivuilla ladattavissa, että kuka vaan voi sen ladata omalle tietokoneelleen, tosin vain PC-kelpaa, eli Macit eivät sitä suostu pyörittämään. Ja sieltä voi sitten itse käydä katsomassa, miltä se näyttää eri suunnilta.
Nostan tässä esiin tänne lentomeluasian, joka varmaan askarruttaa monia. Eli tännehän olisi tulossa vain tällaista yleisilmailua, mikä tarkoittaa, että täällä ei ole mitään isoja lentokoneita, ei siis rahtikoneita eikä matkustajaliikennettä. Ja tämä lentomelu tämmöisissä pienillä koneilla on varsin vähäistä. Eli tuossa on nyt kuva maantien, eli siinä on, siinä on tuo valtatien liikennemelu, ja siinä näkee, että suunnilleen tämmöinen 55 desibelin, mikä on se ohjearvon mukainen raja, niin se kattaa suhteellisen pitkän alueen, ja tämä lentokenttä tai lentotoiminnan aiheuttava äänitaso, niin se yli 55 desibelin alue on ainoastaan tämän hankealueen sisällä, ja se 50 desibelin aluekin ulottuu varsin suppeesti, niin että siellä ei ole yhtään asuttua taloa, ei osu tälle vyöhykkeelle. Ja kaiken lisäksi se sama alue on sitä valtatien melualuetta, että siinä mielessä hankkeen sijainti siinä valtatien välittömässä läheisyydessä on tämän melun kannalta erittäin hyvä. No sitten ihan tästä toteuttamisaikataulusta. Tässähän on 4 eri vaihtoehtoa, mitä tutkitaan tässä YVAssa, ja tuo, missä oli se pitkä lista kaikkia toimintoja, on siellä se vaihtoehto 1, missä on ne kaikki mahdolliset toiminnot. On myös mahdollista toteuttaa sitä vain osittain tai lyhyenä kenttänä. Ja riippuen hankkeesta, niin sen toteuttamisaika olisi arviolta 4–12 vuotta. Ja se sitten riippuu, se materiaali, mitä sinne tuotaisiin, erityisesti se kierrätysmateriaalia, niin se olisi sitten noin 0,3–1,4 miljoonaan kuutiometriä. Ja hanke voidaan myös toteuttaa vaiheittain, niin että otetaan osia käyttöön ja sitten myöhemmin rakennetaan sitten loppuun tai täydennetään sitä hanketta. Ja jos se etenee sujuvasti, saadaan luvat sujuvasti lainvoimaisiksi, niin saattaisi olla käytössä 2023. Eli tämä on nyt tällainen niin kuin optimistinen, tai jos kaikki menee hyvin, niin se voisi olla sitten tuolla 4–5 vuoden kuluttua sitten käytössä. Sitten periaatteessa tässä on sitten hyvin paljon muitakin suunnitteluprosesseja, jotka tähän liittyy tämän YVAn lisäksi, ja sitten voisi ehkä todeta, että jos sinne toteutetaan tämä hanke, niin tämä ei edellytä yhtään katua, eikä edellytä myöskään kunnalta mitään investointeja. Eli tämä ei vaadi kunnallistekniikkaa kunnan rahoittamana. Että hanke sitten rahoittaisi kaikki nämä tekniset rakenteet, mitkä tähän liittyy. No sitten vielä näitä hyötyjä kunnan kannalta. Se toki lisäisi tätä taloudellista toimeliaisuutta, eli toisi sitä kautta yritysten tuloja, työllistäisi. Sitten sillä olisi myös kiinteistöverotuloja hankkeesta tulisi, ja toisi myös myönteistä näkyvyyttä Mäntsälän kunnalle. Jos siellä järjestettäisiin tämmöisiä isompia tapahtumia, kuten konsertteja, niin semmoiset toki tuo Mäntsälää myönteisessä valossa myös muualle kuin paikallisille ihmisille. Eli matkailuakin se sitä kautta tukisi. Ja sitten siellä olisi myös tällaista harrasteautoiluun, moottoriurheiluun liittyvä harrastustoiminta, eli sinne on suunniteltu kentän pohjoislaitaan tämmöisiä vähän niin kuin rivitalon näköisiä rakennuksia, joiden alakerrassa olisi rakentelutiloja, eli moottoripyörien ja autojen rakentelijat, ja miksei pienempien lentokoneiden rakentelijoilla olisi siellä hyviä tiloja, ja yläkerrassa voisi olla sitten virkistäytymistiloja ja terassi, mistä näkee sinne lentokentälle. Sitten haitallisista vaikutuksista, niitä tutkitaan tässä ympäristövaikutusten arviointimenettelyn yhteydessä, mutta toistaiseksi ennakkokäsitys on, että ne on varsin pienet, ne haitalliset vaikutukset, mitä tällä hankkeella on. Mutta se tosiaan sen YVAn yhteydessä se selvitetään tarkemmin, ja siitä YVAstahan jokainen halukas voi sitten esittää mielipiteitään ja omia näkemyksiään. Tässä oli oikeastaan tämä, mitä ajattelin kertoa. Kiitoksia. Ja sitten meillä on hetki aikaa kysymyksille ja
kommenteille puolelta aloitetaan kokous, että silleen tiivistetysti. Valtuutettu Kosonen, ole hyvä. Painat siitä napista kerran. Kosonen, kuuntele. Painat kerran siitä. Valo pitäisi syttyä. No niin. Täälläpä syttyy. Puhu Annikan mikkiin, jos... Et voi. Kosonen, meidän tarkoitus saada myös kotikatsojille tämä kuulumaan, niin me otetaan Laaksosen kysymys tähän väliin ja otat hetken päästä johonkin toimivaan mikkiin Inkiselle tai muualle. Halo. Pelaa. No niin, tekniikka on ihmeellistä ja tehokasta. Ja arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, lehteri, yleisö. Se on tietysti hyvä, että paljon puhuttu, harvoin nähty lentokenttähanke esitellään näin ja avataan keskustelua asiasta. Mutta selvyyden vuoksi haluaisin kertoa kaikille, että kuntakehityslautakunta ei ole käsitellyt tätä asiaa millään lailla. Ainoastaan Keski-Uudenmaan ympäristökeskuksen lausuma pyyntöön, tarvitaanko yvä mahdolliseen, korostaisin sanaan mahdolliseen lentokenttään, vastasimme, että tarvitaan. Ja nyt kuitenkin kunnassa tehdään yleiskaavaa, on tehty jo puoli vuotta. Yhteyttä ei lentokenttähankkeen puolelta ole otettu millään lailla. Yleisöiltoja on pidetty, aikaa on hukattu, ja tämä asia, jos mikään, kuuluu yleiskaavoituksen alle, koska silloin kaikki, ketä asia koskee, niin saa sanottavansa, ja se menee ikään kuin demokraattisesti. Eli mä nyt vähän ihmettelen tätä marssijärjestystä, mutta kuten sanoin, niin voidaanhan se peli avata näinkin. Mutta kiire alkaa olla sen kaavoituksen suhteen ottaa yhteyksiä jo näihin kaavan tekijöihin. Kiitoksia. Kiitoksia. Ehkä totean tähän, että kuukauden kuluttua suunnilleen on se YVAn ensimmäinen yleisötilaisuus. Siitä ei ole vielä tarkkaa ajankohtaa sovittu, mutta siitä ikään kuin hanke tulee täysin julkiseksi ja siinä vaiheessa on se ensimmäinen vuorovaikutusvaihe tässä prosessissa. Kiitos. Laaksonen. Osaako joku vastata siihen kaavoituskysymykseen sillä aikaa? Siinä on joku salasana. Ei. Joo, kiitos Kosonen, mutta puhutko tuohon mikrofoniin, niin kaikki muutkin kuulee. Mäkään en voi sulle ehjäksi mikrofoniksi muuttua. Ja Laaksonen etsii myös sellaisen mikrofonin, mikä toimii, niin päästään eteenpäin. Tässä nämä meillä viime neuvoja kauppasi. Mä voin hyppää pois. Tämä kuuluu. Joo, ensinnäkin sellainen kysymys, että pitkälti toi Kosonen, tuon pajatson tyhjensi, eli se hämäräperäisyys ja salaisuus, mitä se on tapahtunut, niin
olen aika usein tullut kulkemaan sitä tietä ohitte, niin siellä vaan pannaan metsää nurin ja tehdään kaiken näköistä. Ja sitten jos oltaan kyselen, että ei ole mitään lupia, että ne tekee omin nokkinensa. Näin voi olla, mutta tämä ei varmaan onnistu. Mutta tärkeimpiin asioihin sitten, niin kun tämä homma on valmis, niin montako työpaikkaa sieltä tulee? Se on yksi niin kuin tärkeimpiä asioita. Ei tässä vaiheessa muuta. Kiitoksia. Oliko vastausta tähän? Olen väärä henkilö sanomaan työpaikkojen lukumäärää. En pysty sanomaan, mutta varmasti niin kuin yleisesti ottaen lisää taloudellista toiminnallisuutta ja mahdollisuuksia erinäköisiä. Valtuutettu Herttuainen. Ole hyvä ja tuutko tänne eteen kysymään. Täällä puhujan pöntöstä käytetään sitten seuraavaksi nämä puheenvuorot, jos ei omat mikrofonit toimi. No, olisin kysynyt vain, että mitä tarkoitat pääkaupunkiseudun tarpeilla. Eli ainakin nyt kun ajatellaan Malmin lentokenttää, niin on todettu, että Mäntsälä ei vastaa niitä tarpeita. Kiitos, ole hyvä. Tuolta on pääkaupunkiseudulta tänne lentokentälle 40 minuutin ajomatka. Eli se nyt halutessaan sieltä on varsin näppärä tulla tälle alueelle ja harrastaa täällä ilmailua. Kiitoksia. Onko vielä kysymyksiä? Joo, ole hyvä ja ota mikrofoni. Yrittäjän kanssa keskustelu. 150 kappaletta on se määrä, mikä tässä on ajateltu. Sitten kaavoitusjohtaja Pouru. Hyvää iltaa kaikille. Pääsen minäkin tähän puhujapönttöön puhumaan. Tilanne on kaavoituksen kannalta tosiaan se, että tässä on nyt hankkeen vetäjän taholta on käynnistetty tämä ympäristövaikutusten arviointimenettely ja se etenee omaa reittiänsä siihen tosiaan, niin kuin puheenjohtaja sanoi, niin kuntakehityslautakunta oli sillä kannalla, että tämmöinen olisi hyvä tehdä. Se auttaa yrittäjää, mutta se auttaa myöskin kuntakehityslautakuntaa, kun tehdään sitä yleiskaavaa, niin silloin siinä on tavallaan mietitty näitä erilaisia vaihtoehtoja, niiden vaikutuksia ympäristöasioihin. Yleiskaava etenee alun perin suunnitelun aikataulun mukaan. Ensi vuonna siinä mietitään erilaisia vaihtoehtoja, kehityskuvia, ja sitten siinä nähdään mitä niihin kehityskuviin sisältyy. Ja tämä on yhtenä hankkeena siellä mukana sitten, kun tehdään päätöksiä, että mitä sinne yleiskaavaan otetaan mukaan. Näitä on kaikenlaisia hankkeita nyt jo osittain tiedossa, ja varmaan tulee tässä vielä työn edetessä, yleiskaavatyön edetessä erilaisia hankkeita, ja niitä täytyy sitten meidän valmistelijoiden miettiä, ja sitten te poliitikot päätätte sitten niistä, mitä niitä otetaan mukaan ja minkä näköisinä. Niin tämä on yhtenä hankkeena siellä mukana, että etenee omaa aikatauluansa yleiskaava, ja tämä on sitten tässä välissä tulee, ja sitten se on valmiina se hyvä, niin sitten tiedetään ainakin sen vaikutukset. Puheenjohtaja, kiitos, ei muuta. Kiitoksia. Sitten enää puheenvuoropyyntöjä, niin lopetetaan tästä keskusteleminen ja aloitetaan kokous. Kiitoksia. Mäntsälän kunnanvaltuuston kokous alkaa. Tämän kokouksen kokouskutsu on lähetetty kaikille kunnanvaltuutetuille työjärjestyksen mukaisesti. Kokouskutsu on julkipantu kunnan ilmoitustaululla 13.9.2018 sekä netissä Mäntsälän kunnan kotisivuilla. Tämän kokouksen pöytäkirja pidetään yleisesti nähtävänä kunnantalolla ja yleisessä tietoverkossa 29.9. Toimitetaan nimenhuutoja. Hallintojohtaja sijainen talousjohtaja Helena Perämäki toimii sihteerinä sekä toimittaa tämän nimenhuudon. Ole hyvä. Anna Helin, Ilkka Allonen, Jussi Aalto,
Erik Brusila. Roberta Fabricius. Heli Hallikainen. Mea Hannila-Niemelä. Tapio Havula. Hannu Heikkilä. Jussi Heikkilä. Teuvo Heikkilä. Auli Herttuainen. Anton Heklund. Juha-Matti Inkinen. Hans Kanerva. Pihla Ketohuovinen. Susanna Koivula. Eero Kokko. Jyrki Kosonen. Kari Kuisma. Raimo Finel on varmaan sijaisena, eikö? Tiina Kujanpää. Pekka Kärkkäinen. Anteeksi, oliko Pekka Kärkkäinen? Tapio Laaksonen. Tytti Laine. Satu Lampi. Erkki Laukkanen. Emilia Kankaanpää sijaisena. Timo Leino. Paikalla. Reijo Liinamaa. Paikalla. Marja-Liina Mäkipää. Paikalla. Markku Niinimäki. Paikalla. Kari Peussa. Olen. Antti Rinne. Paikalla. Petri Salmi. Paikalla. Sari Sillanmäki-Kuokkanen. Paikalla. Tuuli Särkijärvi. Paikalla. Marja Teppinen. Paikalla. Tero Toivonen. Emmi Tuomisto, Annika Varras-Tjärnvall, Tarja Vierikko, Kari Virolainen, Mika Välitalo. Hieta Ravolainen rinne tietysti. Joo. Paikalla 43 valtuutettua, joista kaksi varajäsentä. Näin todetaan. Mennään kokouksen laillisuus- ja päätösvaltaisuuskohtaan 1. Ja todetaan kokous laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Sitten mennään kohtaan 2. Valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Sopiiko Tiina Kujanpäälle ja Tapio Laaksoselle toimia tarkastajina? Valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi Tiina Kujanpää ja Tapio Laaksonen. Mennään kohtaan 3. Työjärjestyksen vahvistaminen. Avaan keskustelun. Päätän keskustelun ja vahvistetaan työjärjestys. Mennään kohtaan 4. Kunnan takaus Mäntsälän jäähalliosakeyhtiön peruskorjaukseen ja laajennukseen. Ja siellä oli Tyttilainen jäävää itsensä. Ja oliko? Et osallistuu esittelyyn, mutta ei päätöksentekoon. Niin. No niin. Mitä? Joo, mutta ei. Selvä. Eli Tyttilainen jäävää tässä vaiheessa jo itsensä. Ja sitten tähän on esittely toimitusjohtaja Taljavaara ja hallituksen puheenjohtaja Jussi Heikkilä. Olkaa hyvät.
Valtuutettu Linnamaa. Kyllä, Kristiina Kalenius kirjattu. Kiitos. Hyvät valtuutetut ja lehteriyleisö. Puhun vähän kauempaa, niin kuulin kovaa. Käydään läpi tämä esittely. Se materiaali on siihen teille siinä kirjallisena. Voitte siitä seurata ja käydään läpi ja sitten voitte kysyä. Ja sitten päätöksenteon aikana mä jäävään itseni ja siirryn tuonne lehterille ja varavaltuutettu tulee tilalle. Siinä on sisällysluettelo. Käydään suoraan käsittelemään sitä asiaa. Eli tämä hankehan on lähtenyt siitä, että tässä on tausta on se, että omistus on Mäntsälän kunnalla 51%, eli kunta 49 ja Nivoksen kautta 2%, eli 51% yhteensä, eli määräysvalta on täysin kunnalla. Ja siinä on hallituksen kokoonpano, 5 jäsentä, 3 kunnan luottamushenkilöä ja sitten yrittäjän edustaja ja sitten suurimman käyttäjä Mäntsälän Jäätiikereiden nimeämä edustaja. Ja yhtiöjärjestyksen mukaan tosiaan toimialana on hallita ja ylläpitää urheilutiloja. Ja ei tuoteta osakkeenomistajille voittoa. Ja jos voittoa tulee, niin sitten se käytetään siihen toiminnan kehittämiseen. Eikä Mäntsälässä ole kilpailutilannetta tämän jääurheilun suhteen. 17.5. opetus- ja kulttuuriministeriö myönsi hankkeelle 750 000 € valtionapua. Eli siitä on aika mittava työ, että on tähän vaiheeseen päästy. Tässä on tällainen asemapiirroksen luonteinen kuva. Eli siinä näkyy vanha halli ja sitten tässä on laajennus ja täällä on sitten vireus täällä päässä. Ja tässä on sitten, että mistä on kysymys. 2003 on tehty halli, nyt olisi tarkoitus tehdä siihen toinen jäärata ja siihen väliin tullaan kolmikerroksen osa, jossa on pukuhuone ja sosiaalitiloja ja kahvio ja 800-tainen keilahalli ja yläkerrassa sitten telinevoimistelutila, joka olisi koulujen käytössä myös ja sitten Mäntsälän voimistelijoiden ja tietenkin oheisharjoittelutilana jääurheilijoille myös. Ja sitten tähän tulee tuo juoksusuora. Eli nyt ensimmäistä hallia, kun tehtiin rahan puutteen vuoksi, jouduttiin sitten jättämään tekemättä sellaisia niin kuin lajin harjoittelun oleellisesti puuttuvia tiloja. Ja samoin tätä turvallisuutta on tarkoitus parantaa, eli nykyinen kaukalo vaihdetaan turvakaukaloksi, LED-valot muun muassa sitten vaihdetaan ja äänentoistoja sitten tällaista teknistä uusintaa tulee hyvin paljon, sieltä tulee tarkemmin. Myöhemmin lisätään paloilmoitinlaitteisto on yksi osa siitä. Ja tosiaan se sijoittelu, niin kuin tuolta kuvista myöhemmin näkyy, niin on silleen mietitty, että siitä tulevasta kahviosta pystyisi seuraamaan sitten tapahtumia kummassakin kaukalossa niin kuin samanaikaisesti. Ja tässä on tältä pihan puolelta kuva. Eli vanha osa, uusi osa ja täällä ylhäällä olisi se telinevoimistelutila. No, miksi tähän on ryhdytty? Eli on ollut nämä toiminnalliset puutteet ja sitten harjoitusvuorot, niitä ei ole saatu tarpeeksi ja sitten ne vuorot on mennyt ajoittain niin kuin puolen yön ylikin. Ja sitten sitä on joutunut harrastajakilpailuryhmät ostamaan sitä jääaikaa tuolta ympäristökunnistakin. Ja sitten niin kuin
minäkin kun siellä niin kuin höntsäkiekkoa pelaa, niin meillä on sitten ne lepakkovuorot, eli sitten ollaan myöhään illalla, että kyllä siinä Jorma on koittanut niin kuin näitä junioreita siinä vuorojaossa niin kuin etusijalle laittaa niin kuin pitääkin. Ja tuossa niin kuin mainitsin, niin ensimmäiseen halliin ei saatu niin kuin niitä tarpeellisia oheistiloja, ja tässä sitä puutetta olisi nyt tarkoitus pääkohdat sitten korjata. Ja nyt on sitten tosiaan nämä jumpa tosin siellä katsomossakin. No, tässä on toisesta kerroksesta kuva. Siinä näkyy nämä tilaratkaisut. Ja tosiaan muun muassa näitä pukukoppeja on sitten käytetty ihan tuolta turnausten aikana, että monitoimitalolta asti on sitten tullut pelaajat luistimet jalassa niin kuin vilkkaimpina aikoina. Ja sitten tässä on se tilanne, että kun nämä kilpajoukkueet tietenkin harjoittelee useammin ja sitten näille harrastajaryhmille ei meinaa riittää vuoroja. Ja silloin tämä jääurheilu nyt sattuu olemaan sellainen laji, että jos ei sitä nuorena saa sitä luistelutaitoa, niin on hirveän vaikea päästä mukaan myöhemmin, että sitten siellä on vaan niin kuin pujottelukeppinä, jos ei ole sitä luistelutaitoa oppinut. Sen takia se olisi hyvä, että niin kuin lapsille ja nuorille olisi se mahdollisuus saada se alkuoppi nuorena silloin, kun se herkkyyskausi on ja se helpoiten oppii. Ja samoin tuo yleisövuorojen järjestämismahdollisuus on ollut niukkaa sen takia, että niitä vapaita aikoja ei ole. No, tässä on nyt sellaisia niin kuin ydinkysymyksiä, että jos jäähdytyskoneen kompressorin männästä puuttuu pala, niin eihän sillä kylmää tehdä. Tässä on se päätilanne, että meidän kylmätekniikka on ehdottomasti elinkaarensa päässä ja meidän on pakko sitten tehdä niin kuin päivityksiä siinä, että siinä ei ole muuta vaihtoehtoa. Ja se liittyy myös tähän sähköasioihin ja automaatioon, että siellä on päivitystarvetta. Sitten tämä liiketoimintapuoli. No, tässä on vielä tämä kuva. Tässä on investointi- ja rahoitussuunnitelma. Ja tosiaan laskentapohjana tässä on käytetty Mäntänia-hallia ja sitten laskelma on tarkistettu vielä 2017 valmistuneen Nokian jäähallin lainausprojektin perusteella. Me kävimme siellä Jorman kanssa katsomassa ja hyvin samanlaista hankkeesta on kysymys. Eli siellä oli vanha halli, joka tehtiin sitten toinen jäärata. Ja sitten tuossa on tuo rahoitussuunnitelma. Jääkiekkosäätiöltä tulee aina tällaisissa tapauksissa yleensä 10 000 euroa. Ja valtionapu on siis jo saatu, edellyttäen, että lokakuun alkuun mennessä hanke käynnistyy. Tässä on niitä rahan lähteitä, ne tulee tuolla myöhemmin tarkemmin, ja Jorma voi siitä sitten kertoa vähän, että mistä sitä, niitä pieniä puroja on useita, että saadaan rahoitus tälle toiminnalle. Ja tämä voi tuntua suurelta siihen nähden, mikä liikevaihto nyt on, kun se on suuruusluokkaa 360 000, mutta täällä on sitten erittely, että mistä se tulee. Ja menemättä tarkemmin lukuihin, niin ihan näin paljon ei tarvitse tulla ja silti pystytään maksamaan ne lainat. Ja tässä on liikevaihdon muodostumisesta. Eli ja tässä kun harrastetoiminta tietenkin painottuu iltaan, niin päiväsaikaan varsinkin sitä käyttöä koitetaan saada sitten lisättyä. Väkeä meillä on kyllä ympärillä, että markkinointiponnistelu ja se vaatii ja se on tietenkin haasteellinen. Tämä jääajan myynti, uskoisin, että se menee aika sujuvasti, mutta sitten kaikki tämä kokoustilojen myynti, niin se vaatii, se on haaste ja vaatii markkinointiponnisteluja. Mutta tässä nyt on sitten ehkä pienenä yksityiskohtana, joka on aika oleellinen tässä, että nythän me emme voineet jäähallia vuokrata päiväksi, koska sen alasajo ja ylösajo kestää useamman päivän, että se saadaan jää sulatettua ja uusi tilalle, niin siitä olisi tullut niin, kuin niin kallis, niin ei sitä ole kannattanut vuokrata. Mutta sitten että meillä olisi ajatuksena, että siihen toiseen kaukaloon tulisi jäänpeittolaatta, jolloin se jää olisi siellä alla ja sitten laatat pois ja pystyy taas harrastamaan jääurheilua sen jälkeen. Ja tässä on sitten tätä
katetuottotavoitetta. Tässä on laskettu, että kokousasiakas jättää 10 euroa siihen käynniltä. Tuossa Laaksosen Tapio kysyi, että työllistääkö meillä se tuossa lentokentähankkeen yhteydessä. Tässä meidän tapauksessa se vähän lisäisi työpaikkoja, että kentähoitajia esimerkiksi tarvitaan siinä lisää, ja sinne on ollut jo yhteydenottoja ja nuoria miehiä niin kuin harjoittelemassa, että kiinnostuneita tässä sitten on ollut tai on jo liikkeellä. Ja siivuus ja puhtaanapito samalla lailla kuin nytkin ostopalveluna. No sitten tässä on kävijäkertoja. Ja sitten tässä on nyt tämä energia-asia, että meillä on Aalto-yliopiston tutkimus tästä. Ja sitten ehkä oleellista on nyt niin kuin ymmärtää, että sähköenergian merkitys tässä. Se on selvästi merkittävin yksittäin kuluerä, joka vaikuttaa suoraan siihen jään hintaan, koska kulutus on noin suuruusluokkaa 50 sähkölämmitteisen omakotitalon verran. Ja nyt tässä uudella teknologialla tässä voitaisiin saada merkittävää parannusta. Olisi kysymys sellaista hiilidioksidisysteemistä, joka olisi myös ympäristöystävällisempi kuin nykyinen järjestelmä. Ja se olisi niin kuin sellaista todella nykyaikaista ja toisi hyvin merkittävää niin kuin säästöä energiakustannuksissa. Tässä on aikataulu. Ja joukkueet on tietoisia, että sarjat pystytään, mikäli hankkeeseen päästään, niin pystytään tämän ohjelman mukaan kuitenkin käymään läpi, että se rakentamistauko on silleen ajoitettu, että sarjat ehditään sitten kuitenkin pelata. Ja sitten tässä on noista käyttöasteista, mitä on laskettu, eli ei ole laskettu nyt vielä kauhean suurilla käyttöaskeleilla, että tämä rahoitus saadaan kasaan. No Jorma voisi ehkä kertoa tästä tuloslaskemasta ja talousluvusta vähän tarkemmin. Tuutko kertoa tästä vähän taustaa? Siinä oli oikeastaan tuo edellinen sivu, missä nähtiin nuo käyttöasteet, niin sieltä oikeastaan nähdään kaikki parhaiten. Eli jääajan myynnin suhteen ollaan lähdetty siitä liikkeelle, että toisen kaupalon myötä tulisi se 1000 tuntia jääaikaa lisää, joka saataisiin niin kuin myytyä. Ja Keilahalli ollaan laskettu sitten silleen, että sillä olisi noin 33% sen käyttöaste. Kuntosalit, peilisalit, liikuntasalit, ne on noin 20-25% käyttöasteella. Eli aika maltillisella tasolla ollaan päästy niin kuin tällaiseen liikevaihtoon, mikä niin kuin tuossa on. Sitten tässä on niin kuin arvioitu sitten liikevaihdon kehitystä. Että siellä on nyt lähdetty siitä liikkeelle, että vuosittain se nousi suunnilleen sen, minkä kustannuksetkin nousee. Että toki jos sinne saadaan käytön kasvua sitten lisäksi, niin ainahan se parantaa tuota tilannetta. Ja sitten täällä on tämä rahoituslaskelma. Eli siinä on nämä vuodet 2019-2020 sitä rakentamisen aikaa. Ja 21 vuonna vielä on ajatuksena, että tehdään se aurinkosähköjärjestelmä sinne. Tässä näin pääsee. Ja jos hanke päästään käynnistämään, niin tavallaan yksityiskohtaisemmassa suunnittelussa on sellainen ajatus, että sitten voidaan ottaa eri ikäryhmiä myös paremmin huomioon, esimerkiksi kuntosalivarustuksesta sille, että siellä on ikäihmistenkin mahdollista harjoitella. Samoin tuo liikuntarajoitteisten liikkuminen vaikka pyörätuolilla pääsee nytkin kaukaloon, ja tarkoitus on, että pääsee tietenkin jatkossakin uuteenkin kaukaloon. No sitten tässä lopuksi on näitä
vahvuuksia. Ne näkyy siinä. Toi uusi tekniikka on tosiaan se, millä sitä säästöä saadaan, ja sitten se energiatehokkuus on. Siinä on nykyteknologian hyvä mahdollisuus parantaa. No sitten tuo energiakustannus on aina se suuri, ja heikkouksia tai riskejä on se, että organisaatio on pieni ja varamiesjärjestelyt. Tällaista tarjontaa niin kuin esimerkiksi kentähoidosta, sitä kyllä markkinoidaan ihan aktiivisesti, että tekijöitä kyllä löytyisi, mutta just tämä kokoustilojen myynti esimerkiksi, niin siinä on, se on, täytyy olla markkinahenkinen, että kauppa käy. Ja no, tässä tämä päätöksenteon hitaus esimerkiksi se, että meidän tosiaan pitäisi saada nyt sitten lokakuun alussa jo ministeriölle osoittaa, että hanke on käynnistynyt. Ja tämä kunnallinen päätöksenteko aina kestää aikaansa. No, mahdollisuuksista Anja Tupamäki tässä tutki näitä vaihtoehtoja, ja tämä kuntarahoitus on meillä siinä tämän lainakilpailutuksen voittaja. Tämä ilmeisesti on ihan hyvä tarjous sitten, mitä siitä saatiin. 25 vuottahan sitä sitten saa maksaa. Mutta tosiaan sitten tässä olisi tämä uusiutuvan energian käyttöönotto, eli katolle tulisi paneeleita, aurinkopaneeleita ja etuseinään myös. No, uhkatekijöistä voi mainita sen, että tämä rakentamisen aika on nyt aika vilkasta, ja se jonkun verran näkyy hinnassa. Harrastajien suhteen lajitarjonta aina lisääntyy, niin silloin olosuhde pitää olla sellainen, että se on houkutteleva. Jääurheilun suosio ei näytä hiipuvan, ja varsinkin niin kuin taso taitoluistelijoilla on niin kuin ihan silmin nähden tässä Mäntsässä kehittynyt, kun mäkin siellä pitkään olen käynyt hallilla. Ja se, että ryhmäkoot saadaan pysymään suurina, tarkoittaa sitä, että per huoltaja sitä maksettava olisi sitten mahdollisimman vähän. Ja se on kyllä meillä yhteinen tavoite, että se jääurheilun harrastamisen hinta pysyisi kohtuullisena. Ja tässä on vielä kuvat sitten. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja tähän kysymyksiä, valtuutettu Liinamaa. Laita ei toimi. Jos saisin ehdottaa sitä, että pidettäisiin puheenjohtajan harkinnan mukaan 5 minuutin tauko. Me saimme äsken puhelimitse ohjeita siitä, miten voisimme yrittää saada tämän järjestelmän toimimaan. Toki pidetään, mutta olisiko tämän pykälän jälkeen? Onko nyt kysymyksiä kenelläkään? Tähän liittyen on siellä kysymyksiä, niin otetaan nämä kysymykset ja vastaukset ensin, sitten pidetään se pieni tauko. Ja jos ei se oma mikrofoni toimi, niin tervetuloa tänne puhujan pönttöön esittämään. Sitten ensimmäisenä on valtuutettu Herttuainen, ja oliko sitten Kosonen seuraava? Voi valmistautua. Joo, kiitos puheenjohtaja. Varmaan hanke on kannatettava ja ei siinä mitään, mutta mä haluan ihmettellä vähän, kun mä en oikein löytänyt Keilahallin perustamiskustannuksista lukuja tuolla. Kuitenkin arvatenkin kaikki ne tekniikoineen, niin puhumme aika huomattavista summista. Ja sitten, niin miksi oli ajateltu vain näin kalliille hankkeelle kuin Keilahalli, niin vain 4 tuntia per päivä käyttöaikaa? En oikein ymmärtänyt tätä. Jos vastaan, kyllä siellä oli hinta sille muistaakseni Keilan varusteilla. Oliko sen, mutta se näkyy jossain kyllä se hinta täällä. Joo, se on meidän laskelmissa kyllä mukana. Ja tosiaan se käyttöaste on niin kuin laskettu varovaisesti ja toivotaan, että sitten saadaan suurempia. Siellä mun mielestä oli 400 000 jossain se Keilan, se on siellä varusteissa jossain. Siinä samassa taisi olla näitä kuntosalivarusteita ja sellaisia. No, mä itse olen nähnyt näitä lukuja niin moneen kertaan. Okei, oliko muuta vielä? Sitten Kosonen. Laaksonen valmistautuu siirtymään mikrofonin luo. Joo, kiitoksia. Mä olisin kysynyt mahdollisen hukkalämmön optioista tai onko siinä jotain, vai oliko ne läksyni huonosti, että oliko siellä jo otettu huomioon, olisiko siellä mitään mahdollisuutta myydä johonkin tai vaihtaa tai jotenkin keksiä. Sitähän tulee jossain määrin kuitenkin aika paljon. Kiitoksia.
Erittäin oleellinen kysymys. Nythän tarkoituksena on, että sitä harakoille ei sitä lämpöä puhalleta, ja meillä on tosiaan varsin energiatehokas halli, mutta hukkalämpöä ajetaan varaajiin, eli monen kuution varaajia on sitten, ja lauhteella jalostetaan, niin kuin, että saadaan lämmitettyä sitten rakennusta. Ja tosiaan tavoite on se, että, ja se, että jääkö myytävää, niin se on vielä vähän avoinna. Että kyllähän siinä niin kuin on Jorma tuntee asian paremmin kuin minä, mutta jos jää, niin sittenhän se olisi mahdollisesti esimerkiksi uimahallille saattaisi. Mutta siitä ei ole vielä varmuutta, että jääkö sitä yli. Mutta tarkoitus on, että niin kuin hukkaan ei ajeta mitään. Kiitos. Sitten Laaksonen. Ja arvoisa puheenjohtaja, sellainen asia kiinnostaa, että keilahallia ja muuta tulee, niin kuka sitä pyörittää? Onko se yksityinen vai kunnan oma porukka vai kuka? Mielestäni kunnan tehtävää ei ainakaan yksityiselle bisnekselle rakentaa mitään bisneslaitosta. Kiitoksia. Taljavaara. Keilahallin osalta on ollut ajatus, että siinä provisiolla annetaan sille kahvion pyörittäjille se mahdollisuus pyörittää sitä, eli tietty prosentti myynnistä maksetaan niin kuin kahvion pitäjälle, ja samalla saadaan se kahvio niin kuin elinvoimaiseksi siinä. Kiitoksia. Sitten niin, keilahallin tuottoista. Siis nimenomaan keilahallista maksetaan joku, meillä on laskelmissa niin 15-20%. Saatteko vastauksen? Hyvä. Sitten valtuutettu Hallikainen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Kaikenlainen kansanterveys ja liikunta eri muodossa on tosi tärkeää, että siihen heitetyt panostukset eivät mene hukkaan, ja liikunnan eri muotoja on tärkeää saada monipuolisesti Mäntsälään. Olisin kysynyt tässä vaan sekä hankkeelta että kunnan puolelta kaikkien keskustan alueen lapsiperheiden puolesta, että miten tämä Pulkkamäki-asia, että saadaanko se jonnekin järjestymään joko hankkeen tai kunnan toimesta, että saataisiin perheille tämäkin vielä mahdollistettua. Kiitos. Joo, hyvä kysymys. Jälleen se on tuon Kummeruksen Vesan kanssa nyt suunniteltu niin, että se siirtyisi siihen vanhan kunnantalon alapuolelle, ja sillä on niin kuin paikka varattu sille, että se Pulkkamäki on tässä oleellinen asia, että se säilyy, että on mietitty, että se säilyy. Kiitoksia. Sitten kunnanhallituksen puheenjohtaja Havula. Kiitos, puheenjohtaja, ja kiitoksia puheihmisille siitä, että saatiin nyt tämä liiketoimintasuunnitelma, mitä nimenomaan kunnanhallituksessa kaipailtiin, ja tämä nyt sitten kyllä luokin tuohon, niin tämän valmistumisen jälkeen niin kertoo, mitä on suunniteltu, ja ihan kiitos siitä. Tämä on aika panostus sillä lailla, kunta ottaa tässä suhteellisen kovankin takausvastuun sillä lailla, ja kyllä täytyy sanoa, että nostaa hattua luottamushenkilöille ja toiminnan ihmisille siellä, niin, mutta tosi toimissa täytyy ollakin kyllä, että näistä velvoitteista selvitään. Tämä ei ihan helppo homma ole, mutta olisin kysynyt siitä, kun tässä nyt tavoitellaan sitä 1,2 miljoonaa, 1,1 liikevaihtoa vuodessa, joka on kolminkertainen, nelinkertainen nykyiseen, niin siellä puhutaan, että liikuntapaikoista lasketaan, että sieltä tulisi joku 700-800 000, mutta sitten tämä päiväkäyttö, siinä on 20%, 260 000 puhutaan semmoista summasta päiväkäytön osuutta, niin onko tämä nyt sitten ihan muuta kuin jäätouhu? Mitä tämä touhu on? Ja se lähinnä, että missä on niin kuin koululaisten liikuntavuorot, niin mihin ne tulee? Kunta varmaan maksaa niistä. No Jorma voi siitä päiväkäytöstä sanoa tarkemmin, mutta koululaisten vuorot on kyllä, niin kuin, kunta maksaa tosiaan niistä koululaisvuoroista ja sitten yleisöjäästä. Mutta Jorma voi siitä päiväkäytöstä ehkä sanoa tarkemmin. Siis muusta päiväkäytöstä. Niin, päiväkäytön osalta ollaan ajateltu, että meillä on semmoinen lähes 8000 neliöä tilaa, ja siitä noin kunta on tähän mennessä käyttänyt kouluvuoroja noin 360 tuntia vuodessa, eli
käytännössä se tila on niin kuin lähinnä tyhjillään. Ja siinä on ajatuksena se, että meillä on kuitenkin aika keskeisellä alueella tässä toimitaan, niin lähdetään myymään sitä kokouskäyttöön tuossa yritykselle. Ihan voi sanoa pääkaupunkiseutu, Lahden alue. Tämä on se alue, miltä ne asiakkaat sitten löytyy. Ja siihen on myös tarkoitus sitten myyntiin ja markkinointiin panostaa, että saataisiin se asia onnistumaan. Ehkä sitä vierumäkeen vertaistusta myös. Kunnanjohtaja vastaa siihen kunnan rooliin. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tosiaan tällä hetkellähän kunta on nostanut sivistystoimen budjetin kautta niin noin 43 000 eurolla vuodessa jäävuoro, joka on siis koululaisten käyttöä, ja jatkossa on tarkoitus, että kun on kaksi hallia, sitä lisätään siinä määrin, että se tulisi olemaan noin 60 000 euroa vuositasolla, eli vajaa 20 000 euroa vuotta kohti. Ja silloin aikaisempaan perustui myös se, että sitä aikaisempaa jäävuorohan sitten lyhennettiin kunnan antolainaa vastaan, mutta nythän tämä lähti eri periaatteilta. Noin 60 000 vuodessa tarvitaan sitten budjettiin rahaa tätä käyttöä varten. Sitten valtuutettu Rinne. Otatko tänne mikrofonin luokseni? Kuulee tuolla kotonakin. Niin, arvoisa puheenjohtaja, halusin tietää vaan sen, että mikä on niin kunnan talousjohdon näkemys tästä hankkeesta. Tässä on aika iso takaus, niin kuin kunnan ja hallituksen puheenjohtaja Havula totesi, että mielellään kuulisin nyt, että miten kunnassa arvioidaan tämän liiketoiminnan tuloksen näkökulmasta, että onko tämä nyt semmoinen bisnes, kannattaa takaus antaa. Kunnanjohtaja. Puheenjohtaja, joo, tosiaan me katsottiin talousjohtajan kanssa, kumpi käyttää puheenvuoron, jos mä käytän ihan lyhyesti. Eli tietysti jos tätä hanketta tarkastelee ihan puhtaasti niin kuin talouden näkökulmasta, niin silloin tietysti tämän tyyppinen toiminta täytyy hyvin kriittisesti arvioida. Koska siinä on kuitenkin kyse siitä, että on yhtiö, ja yhtiön pitää tietysti omalla tulorahoituksellaan pystyä vastaamaan noin 1,2 miljoonan euron vuotuista kustannuksista. Sitten toinen puoli tietysti on se, että jos ajatellaan tämän niin kuin toimintaa kuntalaisten näkökulmasta, niin toki tämä on sitten samaan aikaan myös hyvin paljon palvelua nuorisolle ja tuleville käyttäjille ihan laidasta laitaa. Mutta tähän talous niin kuin näkymään, niin tämä liiketoimintasuunnitelma on tehty hyvin minun mielestäni, ja siinä tulee esille ne kaikki keskeiset tekijät, jotka liittyy sekä mahdollisuuksiin että riskeihin. Ja totta kai, kun kunta omistaa 51% yhdessä Nivosin kanssa, että jos tapahtuisi niin, että esimerkiksi lähialueelle tultaisiin rakentamaan huomattava määrä jäähalleja, ja tämän jäähallin tai näiden jäähallien käyttöaste tulisi pienenemään, niin sehän tarkoittaisi silloin sitä, että tulopohja vähenisi. Ja siihen liittyy riskiä. Ja sitten tietysti on se, että täytyy muistaa, että kun tämmöisiä jäähalleja rakennetaan, niihin tulee tiettyjen vuosien jälkeen peruskorjausta ja muuta, joka kaikki tietysti täytyy tavalla tai toisella rahoittaa. Eli se edellyttää sitä, että se toiminta myös vuosittain tuottaa jonkin verran sitten, että se ei joudu ihan ongelmiin välittömästi. Eli talouden kannalta niin musta tämä on hyvin suunniteltu, ja tähän ei sitä kautta sisälly isoa riskiä, mutta aina tietysti liiketoimiin sisältyy se riski, että jos tulee ennalta arvaamattomia muutoksia tai tapahtuu toimintaympäristössä isoja muutoksia, niin se on kunnan talouden kannalta tietysti sen kautta sellainen riski, joka pitää huomioida. Mutta kokonaisuudessaan mä näkisin, että yhtiön kautta toiminnan pyörittäminen, kahden hallin pyörittäminen Mäntsälässä, niin on kyllä ihan perusteltu. Mutta talousjohtaja voisi, jos haluaa ihan puhtaasti myös uudempana viranhaltijana arvioida, niin myös todettu. Ei halua. Valtuutettu Hallikainen. Kiitos, puheenjohtaja. Heräsi vielä lisäkysymys tässä koskien sitä Pulkkamäkeä, että oliko tarkemmin mihin kohtaan, että siinä on sitä seurakunnan maata, ja sitten, että oliko tarkoitus, että kunta maksaa sen, että tässä hankkeen kustannuksissa ei varmaan ollut, että saisinko sitten jonkun arvion sieltä kunnan puolelta, että mitä maksaa tämä toteutus tässä. Kiitos. Onko Vesalla siitä joku, mutta siis halliyhtiö huolehtii sen maan sinne, mutta haluatko kertoa Vesa tarkemmin? Eli tekninen johtaja, ole hyvä. Joo, eli vastauksena tähän Pulkkamäki-asiaan, niin jäähalliyhtiön kanssa tehdyssä maanvuokrasopimuksessa on tästä sovittu, eli
Siellä jäähalliyhtiö on velvollinen siirtämään Pulkkamäen kunnan osoittamaan paikkaan. Ja käytännössä tarkoittaa, että siitähän tulee ylijäämämaita, jotka sitten siirretään toiseen paikkaan. Sitten on katsottu tosiaan se kansalaisopiston takainen mäki, minne se sitten muotoiltaisiin. Sinne sitten se tarkemmin tehtäisiin. Käytännössä laskusuunta niin, että se on kunnan maalla. Jos mennään vähän seurakunnan maalle, niin heidän kanssaan on kanssa asiasta puhuttu ja he ovat katsoneet asian tai paikan sopivaksi myöskin, että sitä myöten se voidaan sinne toteuttaa. Kiitoksia. Nyt en näe enempää puheenvuoroja, niin päätän keskustelun. Kunnanvaltuusto päättää myöntää Mäntsälän jäähalli Oy:lle 5 800 000 euron suuruisen kuntarahoituksen rahalaitoslainalle edellä selosteosassa mainittujen ehtojen mukaan omavelkaisen takauksen enintään 85 vuodeksi ja hyväksyy omavelkaisen takauksen vastavakuudeksi 5 800 000 euron panttikirjat. Takauksesta peritään 0,2% suuruista takausprovisiota lainan jäljellä olevalle pääomalle. Joo. Ja näin päätetään. Sitten pidetään 5 minuutin tauko ja koitetaan saada mikrofonit ja muut järjestelmät toimimaan. Keskeytä kokouksesta. Hyvin, että toi.
Kokous jatkuu. Siirrytään käsittelemään kohtaa 5, vuoden 2017 arviointikertomus. Ja tätä esittelee meille. Valtuutettu Leino. Pitäisikö todeta osallistujat, kun on aika paljon puutteita täällä salin puolella? Kun nämä Matti myöhäiset eivät suvainneet tulla ajoissa. Ei mitään, nyt taitaa olla kaikki saatiin alkuperäiset. Kiitoksia. Eli ollaan aloitettu arviointikertomuskohdan käsittely, ja tätä meille alustaa hieman tarkastuslautakunnan puheenjohtaja, valtuutettu Kokko. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muu väki. Lyhyesti ytimekkäästi, meidät valittiin tarkastuslautakuntaa viime kesänä. Meitä oli 5 henkeä ja 5 varajäsentä, ja me kaikki oltiin ensikertalaisia. Tehtävä oli aika haasteellinen, kun lähdettiin tekemään sitä työtä, eli meillä ei ole sitä kokemusta eteenpäin. Lautakunnassa on myös ulkopuolinen sihteeri, eli meiltä puuttuu tavallaan tämmöinen, voisiko sanoa, kunnan tuki. Esittelijä, joka kunnan puolesta valmistelisi asioita, niin kuin teillä kaikilla muilla lautakunnissa on. Eli me ollaan pikkasen ehkä heikommassa asemassa. Kaikki työ me tehtiin meidän luottamusmiehet tai henkilöt, ketkä siellä sitten oli paikalla, mitä on. Syksyllä 2017 me käytiin koulutuksissa, tutustuttiin materiaaliin, kuunneltiin miten niitä on aikaisemmin tehty, ja sitten kuunneltiin virkamiehiä, niin kuin me aiomme nytkin tehdä. Keväällä 2018 me kerättiin materiaalia, kirjoitettiin huomioita, ja sitten me kirjoittiin tarkastuskertomus siten, että luovutettiin se kunnanvaltuustolle 21.5. Ja se ehkä on pikkasen vaihteleva, jos noin katsoo. Osa on tarkemmin katsottu ja osa on vähän pintapuolisemmin katsottu, mutta saimme kumminkin aikaa sen tuotoksen. Se jäi teille vastineiden antamiseksi, ja me saatiin se meidän viime viikon kokouksen, joka oli 19.9., jonka jälkeen me lähdetään käsittelemään niitä tehtäviä. Me kiitetään asiallisista vastauksista, eli siellä oli hyviä kommentteja, vastauksia, miten sitä oli tehty, ja me tullaan palaamaan niitä tämän tulevan talven aikana ja uuden arviointikertomuksen kirjoittamisen yhteydessä. Eli ensi vuoden keväällä me lähdetään sitten uutta työstämään ja näin. Sitten tässä samassa yhteydessä, kun tarkastuslautakunnalle kuuluu myös sidonnaisuusilmoitukset, niin pyydän kaikkia tarkistamaan oman sidonnaisuusilmoituksen, jotta se on ajan tasalla. Ja toimittamaan Tarja Airiolle muutokset, ei mulla muuta. Kiitoksia, puheenjohtaja. Kiitoksia. Avaan tästä keskustelun. Päätän keskustelun, ja kunnanvaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2017 arviointikertomuksen vastineet. Näin. Mennään kohtaan 6, kaavoituskatsaus 2018, ja tästä meille antaa esittelyn kaavoitusjohtaja Lauri Pouru. Ole hyvä. Rouva puheenjohtaja, te olette sen kaikki nähnyt siellä liitteenä. Mä käyn sen sellainen kursorisesti läpi. Ja siellä on oikeastaan se merkittävin
laaja-alaisin kaava on tämä maakuntakaava, mitä nyt ollaan tekemässä. Se on hiukan sidoksissa tähän maakuntauudistukseenkin. Siinä on tavoitteena, että nämä kaikki voimassa olevat maakuntakaavat, mitä tällä hetkellä on 4 eri vaihekaavaa, niin ne korvattaisiin nyt sitten yhdellä Uusimaa kaava 2050. Korvattaisiin sillä, ja se prosessi on nyt menossa. Se koostuu semmoisesta koko uutta maata koskevasta yleispiirteistä pitkän aikavälin rakennesuunnitelmasta. Se on tässä versiossa vielä rakennekaavan nimellä, mutta se ei voi olla kaava, vaan se on rakennesuunnitelma. Valistettiin viime viikolla minua. Ja sitten siihen liittyy 3 vaihemaakuntakaavaa Helsingin seudun tässä keskeisellä Uudellamaalla. Sitten on läntisen ja itäisen Uudenmaan vaihemaakuntakaavat. Ja nämä vaihemaakuntakaavat, ne on tulossa nyt niiden luonnokset. Niistähän oli tässä keväällä niin oli semmoiset tekstiversiot liikkeellä, mutta kaikkihan niitä ihmetteli, että mitä nämä tämmöiset on, ja ne on nyt ottanut lusikan kauniseen käteensä ja tehnyt karttoja, perinteisiä karttoja, niitä on insinöörinkin helpompi ymmärtää, niin ne on nyt tulossa luonnokset niistä nähtäville tässä loka-marraskuussa. Kuntakehityslautakunta antaa siitä lausunnon ja esittää sen kunnanhallitukselle, ja sitä ennen on tavoitteena, että kuuma komissio antaisi kuumaseutua koskevan lausunnon ensin, ja sitten kukin kunta jatkaisi siihen sitten omaa lausuntoonsa. Ja sitten ne tulevia ehdotukset tulee vissiin nykyisen aikataulun mukaan keväällä nähtäville. Ja tarkoitus on, että maakuntavaltuusto hyväksyy ne sitten vielä ensi vuoden 2019 aikana. Ja samaan aikaan on sitten käynnissä MAL-AIE-sopimukseen liittyen tämä MAL 2019 suunnittelu, sitä vetää HSL. Ja se on sitten siinä mallissa, että se tulee sitten samoin tänne lausuttavaksi, onko se nyt joulutammikuussa, eli käytännössä joulukuussa ennen joululomia pitäisi Mäntsälän lausunto siitä antaa. Nämä on niin kuin tämä ylätason suunnitelma, ja tämä Uusimaa 2050 on sikäli merkittävä, että kun me tehdään nyt tätä yleiskaavaa sitten, niin tavallaan tässä Uusimaan kaavassa luodaan puitteet ja ohjeet sille, mitä meidän pitäisi sitten ottaa mukaan siihen koko kunnan yleiskaavaan. Ja siitä päästään näihin yleiskaavoihin, ja tässä on ensin nämä, mitä nyt tällä hetkellä on, eli Sälinkää Soukki, johon vahvistui sitten lopulta tämän vuoden alkupuolella. Siinä oli ne 1-2 valitusta, ja nyt sitten on menossa tämä suomen kielellä Nummisten vanhan koulun osa yleiskaavan muutos. Se kulkee nimellä Andersbergin koulu, sitä vanhaa perua on se nimi siinä ollut, mutta se oli kunnanhallituksessa tässä, ja se tämän tehtiin sen koulun myynnin edistämiseksi. Joo. No, tässä on sitten kartalla näkyy näitä, mitä on osa-yleiskaavoja tällä hetkellä voimassa, ja sitten nyt on tosiaan menossa koko pitäjään sitten yleiskaavan tekeminen. Se on kuntakehityspalveluiden tärkein tehtävä nyt tässä tulevina vuosina. Tässä on sitten on kartta, missä tässä on 2 karttalehteä tässä näytöllä. Ne on siinä aukeamana siinä kirjallisessa, ja täällä on sitten, mä käyn nyt näiden numeroittain, kerron saman tien nämä, mitä nämä on. Eli tässä on kapuli nelonen, kun tässä nyt sitten olisi, niin tätä on tarkoitus yrittää viedä eteenpäin, mutta siinä on vähän semmoinen kummajainen. Oli tuossa lentokenttäjutussa, puhuttiin ympäristövaikutusten arvioinnista, ja siellä samassa lainsäädännössä todetaan, että kun on 25 hehtaaria, paukutetaan tasaiseksi, eli louhitaan ylittää 25 hehtaaria, niin sitten pitää tehdä ympäristövaikutusten arviointiohjelma, ja tässä on nyt uhkana ilmeisesti tämän
Kapulin laajentamisessa, että pitää semmoinen tehdä tässä välissä, ehkä sen kaavoituksen ohella, mutta se selvinnee tässä nyt loppuvuodesta. Meillä on Keski-Uudenmaan ympäristökeskuksen Katana Sereniuksen kanssa neuvottelu Vesan kanssa, onko se nyt ensi viikolla vai seuraavalla, niin katsotaan miten siinä käy. No sitten on tässä tämä kutonen, Vuolteenpelon asuntoalue. Sen suunnittelu on pikkasen viivästynyt, kun siellä oli vesi- ja viemärijohdot kadoksissa, mutta se saatiin semmoinen possu tungettua sinne putkiin. Se paljasti sitten, missä ne menee, ja nyt Tapio on sitten tehnyt sinne uusimman versio, ja se tulee nyt käsittääkseni lokakuun lautakuntaan nähtäville. Joenrantaan tulee asuntoja, ja tuohon tienvarteen tulee sitten jotain muuta toimintaa. Tuo on vaan sikäli haasteellinen paikka, että tuota radalta ja moottoritietä kantautuu sinne kaikkien melumallien mukaan melua, ehkä hiukka liikaa, ja siinä voi pahimmillaan voi olla niin, että tehdään tuonne moottoritien varten semmoista 3 metriä korkeinta betoniseinää, niin että saataisiin sitä melua sieltä blokattua sitten pois, ettei siihen sitten puutu ihmisten hyvinvoinnista vastaavat tahot ja sitten ihmiset itsessään. Sitten on tämä 13, eli jatketaan tätä teollisuusalueen viemistä tuonne Tuuliruusun suuntaan. Zoomaillaan, tutkitaan tätä teitten välialuetta ja tehdään sitä pohjatutkimuksia ja katsotaan, miten se soveltuisi siihen käyttötarkoitukseen. Siinä todennäköisesti käy niin, että sinne pitää tehdä oma tieverkosto tuonne, että tuskin ELY-keskus antaa sinne liittymälupia suoraan tuohon vanhalle Helsingin tielle. No sitten on tässä näitä keskustan kohteita. Kaunis Laakso on nimeltään Kaunis nimi tuonne numerolla 9, eli Kaunismäen ja Männikön väliin sinne tehtäisiin lisää kerrostaloja. Samalla toimisi meluesteenä sitten tuon rajatien melulle. Ja sitten tuo 8 oli Rauhamäen alue. Se tulee myöskin lautakuntaan nyt ehdotuksena lokakuussa. Sitten on tuo 10 Lempelän alue. Siinä on vielä kesken prosessi. Sitten 2 on tuo Liedontien paloaseman ja tämän kunnan taloutta pohjoiseen. Tämä on niitä kulmia. Sitä mietitään. Sitten on tuo 3, tämä Telemäen ja S-Marketin alue. Sehän on nyt justiinsa nähtävillä ehdotus siitä. Ja sitten on tuo 1 on ykköstavoite tässä asemakaavoituksessa, eli siinä on sitten tämä linja-autoaseman uimahallin torin alue. Tämä on semmoinen mielenkiintoinen juttu, mitä siitä tulee. Sitten tuolla vasemmalla näkyy tuo 12, minnekä oli se Mätsän urheilijoiden hallihanke, mutta se on nyt toistaiseksi jäissä. Ja sitten tuo 7 on Mustaanmäkeen, jos sinne saataisiin vielä asutusta, ottaen huomioon tuon melujutun. Sitten on tuo 4, se on seurakunnan kanssa kesken vielä semmoinen asumisalueprojekti siinä, ja sitten tuonne Heissanpuisto, mikä se nyt oli nimeltään, niin sinne suunnitellaan pikkasen asutusta. Siellä on kaunis istutusmetsikkö ja sinne taloja sopivasti sekaan edellisen omistajan jäljiltä. Sitten on tämä poikkitien yritysalue, että tutkaillaan vähän sitä, jos se voitaisiin sitä saada käyttöön. Siellä on aika isot alueet tuolla käytössä, mutta täytyy ne kulkuyhteydet sinne sitten vielä miettiä. Tässä on sitten nämä samat sitten, mitä tuossa äsken kerroin omasta päästäni. Se on tarkemmin niitä. Tässä oikeastaan nämä on. Sitten on tuo rakennusjärjestyksen uusiminen. Se oli nyt nähtävillä kesän aikana, ja siitä tuli yllättävän vähän kommentteja, ja ne on nyt lautakunnassa, myöskin tässä lokakuun lautakunnassa, niin käsitellään niitä, ja pyrkimys olisi, että tämä olisi joulukuun valtuustossa teillä sitten hyväksyttävänä. Tässä pääpiirteissään tämä homma, täällä lopussa on sitten meidän porukat ja sitten on lautakunnan jäsenten nimet siinä myöskin. Puheenjohtaja, minulla ei ole muuta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten avaan keskustelun. Valtuutettu Erttuainen. Kiitos, rouva puheenjohtaja.
Ensinnäkin mä toistan 14 kerran täältä lauseen, että Etelä-Mäntsälä on 20 kilometriä lämpenä Helsinkiä kuin Kirkonkylä. Eli että edelleen toivoisin, että huomioitaisiin sen alueen kehittäminen niin asuinrakentamisessa kuin työpaikkojen, siellä ei ole yhtä ainutta työpaikkatonttia, niin työpaikkojen luomisessa. Ja eli maankäyttösopimuksin tai raakamaana ostoin hankkia sieltä maata kaavoitettavaksi. Ja sitten ihan semmoinen kysymys, kun en tiedä miten tämä prosessi etenee, kun maakuntakaavassa nämä luo-alueet laitettiin sinne liitetiedostoihin, ne ei ole niin kuin nähtävillä yleisöllä, mutta kun tonkimisen jälkeen, niin miten kun nyt sitten tätä yleiskaavaa lähdetään kuntalaisten kanssa miettimään ja katsomaan, niin miten ne tuodaan näkyville nämä luo-alueet? Vastaako kaavoitusjohtaja tähän? Ja puheenjohtaja. Juu, anteeksi, hyökännummen unohdin tässä mainita, kun se ei ollut tuossa kartalla, mutta nyt tässä näkyy tuo kohta 11 hyökännumella, niin mehän tehtiin maahankintoja tämän Pyydyskorven tien ja Taruman välillä nyt niin, että meillä on siinä nuo kaikki alueet käytettävissä ja suunniteltavissa, niin se ruvetaan tämän vuoden puolella ja ruvetaan tekemään siihen asumisen asemakaavaa, että yhdistetään tuo nykyinen asemakaava Taruman alueeseen. Sikäli se on siellä liikkeellä ja sitten luo-alueiden huomioon ottamiseen. En tässä vaiheessa vielä sano oikeastaan yhtään mitään. Kyllä me ne aineistot saadaan sieltä, ei ne salaisia ole missään nimessä maakuntaliitos. Kyllä me ne sieltä saadaan, jos niitä tarvitaan. Kommentti, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli nythän sinne on satsattu sitä asumista aika paljon, eli että pitäisi huolehtia myös siitä, että ihminen voisi elää arkea siinä omalla kotikylällään. Kiitoksia. Ei muita puheenvuoroja, niin päätän keskustelun. Ja kunnanvaltuusto merkitsee kaavoituskatsauksen 2018 tiedoksi. Siirrytään käsittelemään kohtaa 7, Meijerin asemakaavan muutos kautta palauttaminen. Ja tämähän on ollut pitkä juttu, mutta avaan keskustelun. Päätän keskustelun ja kunnanvaltuusto päättää, että 5. helmikuuta 2018 tehty asemakaavan muutoksen hyväksymispäätös perutaan ja asia palautetaan uudelleen valmisteluun. Näin päättää. Siirrytään kohtaan 8. Kirjallinen kysymys kunnanhallitukselle vammaispalveluista. Avaan keskustelun. Päätän keskustelun. Kunnanvaltuusto merkitsee tiedoksi kunnanhallituksen vastauksen kirjalliseen kysymykseen. Siirrytään kohtaan 9. Valtuustoaloite ja selvityspyyntö sivistystoimelle. Avaan keskustelun. Päätän keskustelun. Kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi. Mennään kohtaan 10. Valtuustoaloite lasten kotihoidon tuen kuntalisä 2018 talousarvioon. Avaan keskustelun. Valtuutettu Fabritius. Toimiikohan tämä? No niin. Mä ajattelin, että mä sanon muutaman sanan, kun on oma vaikuttamisen polku täällä Mäntsälässä oikeastaan tämän kautta lähtenyt liikkeelle, joten kiitos puheenvuorosta ja arvoisat valtuuston puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, virkamiehet ja kuntalaiset. Tämä on ihan upea hetki Mäntsälän perhepolitiikassa. Matka kuntalisen saamiseksi tähän pisteeseen on ollut pitkä ja asian eteen on tehty valtavasti töitä. On hienoa, että meillä on tänään tässä salissa mahdollisuus tehdä Mäntsälän kunnan ja mäntsäläläisten perheiden kannalta hyvä ja kestävä päätös. Perheet ovat pitkään toivoneet kuntalisää oikeudenmukaisilla ehdoilla ja kuntalisän puolesta on tehty vuosien varrella useita adresseja ja kuntalaisaloitteita.
Viime vuosina valtakunnallista kotihoidon tukea on milloin milläkin verukkeella yritetty murentaa, mutta se ei muuta sitä faktaa, että kodeissa tarjotaan laadukasta arjen varhaiskasvatusta ja monet vanhemmat haluavat hoitaa lapsensa kotona ainakin varhaislapsuuden ajan. Kuntalisä tukee perheiden valinnanvapautta ja kotihoito on kuntalisän kanssakin edullisin lastenhoitomuoto. Vaikka kunta todennäköisesti säästää jonkin verran kuntalisän myötä, kyseessä ei ole kuitenkaan säästötoimi, vaan satsaus lapsiperheiden hyvinvointiin. Kelan kotihoidon tuki on alimmillaan vain reilut 330 euroa kuukaudessa. Kuntalisän myötä yhä useammalla perheellä on realistisempi mahdollisuus valita haluamansa hoitomuoto. On tärkeää, että kunta mahdollistaa eri vaihtoehtoja mahdollisimman tasapuolisesti ja tukee eri hoitomuotoja valinneita perheitä tasavertaisesti. Oma koti on lapselle hyvä kasvo- ja oppimisympäristö, ja lapsiaan kotona hoitavat vanhemmat tekevät joka päivä arvokasta työtä. Kuntalisä on tärkeä kädenojennus vanhempien suuntaan sekä osoitus kotihoidon arvostuksesta. Lasten kotihoidon tuen kuntalisän myöntäminen tai myöntämättä jättäminen kertoo kunnan arvoista. Tekemällä tänään positiivisen päätöksen Mäntsälä tekee esimerkillistä lapsi- ja perhepolitiikkaa, ja Mäntsälän imago lapsi- ja perhemyönteisenä kuntana vahvistuu. Kiitos. Kiitoksia. Ei muita puheenvuoroja, päätän keskustelun ja kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi. Kunnanvaltuusto päättää, että kuntalisä otetaan käyttöön kasvatus- ja sivistyslautakunnan esityksen mukaisesti. Siirrytään käsittelemään kohtaa 11, valtuustoaloite subjektiivisen päivähoito-oikeuden ja ryhmäkokojen palauttamiseksi vuoden 2016 tasolle. Avaan keskustelun. Valtuutettu Liinamaa. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Kun hallitus kokoontui 25. päivä 6. ja hyväksyi tämän subjektiivisen päivähoidon rajoittamisen perumisen ja ryhmäkokojen rajoitukset samalla tavalla, niin se päätös muotoiltiin sinne pöytäkirjaan epätarkasti, virheellisesti. Ja nyt sitä pitäisi tarkentaa niin, että se todella vastaisi sitä kasvatus- ja sivistyslautakunnan esitystä, jonka mukaisesti tämä esityslistakin nyt sitten haluaa, että tämä päätös muotoillaan. Ja mä nyt olen lähettänyt sinne sihteerille ja puheenjohtajalle tämän oikean version siitä, mitä tuossa päätöksessä piti lukea, ja luen sen nyt tässä. Eli kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi. Kunnanvaltuusto päättää, että subjektiivisen päivähoito-oikeuden sekä ryhmäkokojen rajoituksista luovutaan kasvatus- ja sivistyslautakunnan esityksen mukaisesti. Rajauksista luopuminen tulee voimaan 1.8.2019. Päivähoidon ryhmäkoot ja suhdeluvut palautetaan vuoden 2016 tasolle samanaikaisesti. Kiitoksia. Valtuutettu Hallikainen. Kiitoksia, puheenjohtaja. Mäntsälän lapsiperheet tarvitsevat tukea ja on tärkeää, että profiloidutaan perhemyönteiseksi kunnaksi. Ja, nämä kaikki asiat, mitä tässä edellisenkin pykälänä, tämä kuntalisä sekä sitten tämä subjektiivisen päivähoito-oikeuden rajaus ja ryhmäkokojen palautus isommalle, ovat kaikki yhdessä tätä lapsiperheiden tukemista. Ja perheillä on oikeus valita ja sitä valinnan vapautta tulee vaalia. Ja moni kuntahan ei ottanut näitä käyttöön ollenkaan, näitä subjektiivisen päivähoidon oikeuden rajoitusta ja tätä ryhmäkokoasiaa, että on hienoa, että täällä ollaan nyt palauttamassa takaisin näitä Mäntsälän osalta. Kiitos. Kiitoksia. Tulkitsinko, että tuli esitys ja Hallikainenko kannatti sitä? No, jos tätä katsotaan esityksestä, niin kannatan, mutta itse asiassa tässä varmaan oli kyllä enemmänkin kysymys pöytäkirjan korjauksesta. Enempi tekninen korjaus, kyllä. Kunnanhallituksen puheenjohtaja Havula. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä on ihan selvä kirjaamisvirhe sillä, että se on, kun tehdään esitys, niin kuin kunnanhallituksessa tehtiin, että päätetään lautakunnan esityksen mukaan, niin olisi mun mielestä tämmöisessä päätösesityksessä selventävää kirjata myös se lautakunnan päätös siihen, koska nyt se sitten viitataan vain lautakunnan päätökseen, joka on aika pitkällä siellä, ja se vähän aiheuttaa semmoista epäselvyyttä.
Eli puheenvuoro tuki tätä Liinamaan esitystä. Kyllä. Ja sitten valtuutettu Mäkipää, ole. Joo, aivan samaa asiaa olin minäkin sanomassa, että se käytiin tuolla ryhmäpuheenjohtajien palaverissa läpi tämä asia, ja me oltiin kaikki yksimielisiä, että tämmöinen kirjaus on tarpeen. Kiitoksia. Sopiiko valtuustolle, että muutetaan kirjausta enempi vastaamaan sitä kunnanhallituksen ajatusta asiasta? Näin kirjataan vähän toisella lailla. Saiko? Sain. Eli kertaan vielä. Eli päätän keskustelun ja kunnanvaltuusto merkitsee tiedoksi aloitteen käsittelyn. Ja kunnanvaltuusto päättää, että subjektiivisen päivähoito-oikeuden sekä ryhmäkokojen rajoituksesta luovutaan kasvatus- ja sivistyslautakunnan esityksen mukaisesti. Rajauksesta luopuminen tulee voimaan 1.8.2019. Päivähoidon ryhmäkoot ja suhdeluvut palautetaan vuoden 2016 tasolle samanaikaisesti. Näin päätetään. Sittenpä mennään kohtaan 12. Valtuustoaloite selvittää aktiivimallin piiriin joutuneiden mäntsäläisten tilanne. Ja tätä tulee sitten henkilöstöjohtaja Lindgren. Ja mikä oli Tiina Hastin titteli? Työllisyyskoordinaattori. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tosiaan Tiina lähinnä tässä puhuu ja esittelee, mutta vastaus on siellä pykälätekstissä, eli ei ole tarkoitus sitä ääneen lukea, vaan kun tämä oli kunnanhallituksessa tämä kyseinen kohta hiljattain, niin siellä pyydettiin meitä, että jos me muutaman dian valmistelisimme tästä niin kuin Mäntsälän mallista, että miten työllisyyden hoitoa ja työllisyyden edistämistä Mäntsälässä tehdään ja mikä on niin kuin meidän näkemys sitten myös tästä niin kuin aloitteen mukaisesta kohden joukosta ja heille järjestettävistä palveluista. Mutta tosiaan Tiina jatkaa tästä nyt sitten. Ole hyvä. Eli arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut, ihan lyhyesti muutama dia tästä, millä lailla meillä Mäntsälässä on lähdetty toimimaan työllisyydenhoidon edistämiseksi. Me ihan muutama dia laitettiin, eli nykyinen toimintamalli on sellainen, missä on työllisyyspalvelut ja aikuissosiaalityö tekee yhteistyötä. Meille tulee asiakkaita työmarkkinatukilistalta tai TE-toimiston lähettämänä, TYPin lähettämänä, Ohjaamosta tai Kelasta, eli täältä ihan oikealta laidalta näkyy nämä lähettävät tahot. Ja kun uusi asiakas tulee meille, niin meillä tehdään palvelutarpeen arviointi, ja se on monialaista yhteistyötä, missä on mukana joko minä tai aikuissosiaalityöntekijä tai joku muu lähettävän tahonkin työntekijä, TE-toimiston virkailija tai TYPin virkailija. Ja me arvioidaan yhdessä, että mikä se asiakkaan tilanne on, minkälaista palveluita hän tarvitsee ja onko kyseessä sellainen henkilö, joka tarvitsee esimerkiksi työ- ja toimintakyvyn kartoitusta. Ja se on ollut meillä pohjana tässä niin kuin kaikessa työssä. Ja sen jälkeen me lähdetään miettimään, että mikä on oikea paikka ihmiselle, miten hän menee eteenpäin. Onko se sitten työhönvalmentajan palvelut, onko Ohjaamo, jos on kyseessä alle 30-vuotias nuori. Onko valmennuskeskus Vake meillä oikea paikka, eli mennään kuntouttavaa työtoimintaa, mutta me ollaan jaettu tämä valmennuskeskus kahteen eri toimintoon, eli meillä on sosiaalinen kuntoutuminen ja sitten meillä on ammatillista kuntoutumista edistävä toiminto. Ja näistä, kun ihminen lähtee eteenpäin, niin se voi olla siis ihan yrityksessä, yhdistyksessä, kunnassa työpaikka, voi olla palkkatuettu työ, kuntalisältä tuettu työ, oppisopimus tai ihan suoraan palkkaus tai oppilaitoksiin osaamisen kasvu. Ja seuraavassa diassa. Joo. Ihan lyhyesti on avattu vielä sitä, että minkälaista työtä aikuissosiaalityön ja työhön kuntoutuksen palvelut meillä tekee. Eli tässä on avattuna se sosiaalisen kuntoutumisen ja ammatillisen kuntoutumisen ja työ- ja toimintakyvyn arviointipaketti. Eli mä toimin itse lähinnä tietenkin tuolla sinisellä palkilla, eli ammatillisen kuntoutumisen edistämisessä, eli lähinnä niitä jatkopolkuja. Kun on ihminen kuntoutunut ja on selvitetty työ- ja toimintakyky, niin sieltä eteenpäin. Ei se ole mitään selvä. Eikö? Okei. Joo.
Ja sitten tuolla keltaisella palkilla tosiaan on näkyvissä sosiaalinen kuntoutuminen, eli siellä lähdetään miettimään sitä arjen hallintaa ja niitä taitoja, mitä siellä tarvitaan. Sinne tulee ihmisiä, joilla on arjen hallinta aika lailla ollut hukassakin, saattaa olla monenlaista ongelmaa. Ja sitten nämä kaikki kolme palikkaa, eli me lähdetään miettimään sitä, että mikä on työ- ja toimintakyvyn kartoituksen tilanne, minkälaisia toimenpiteitä ihminen tarvitsee. Eli onko tarvetta lähteä ihan lääkäripalveluita miettimään, onko kuntoutuksia Kelan tukemana tai aikuissosiaalityön tukemana tai jotain muuta toimenpiteitä, mutta kaiken takana on se työ- ja toimintakyvyn kartoitus ja sen arviointi. Ja kun nämä on kaikki kohdallaan, eli arjenhallinta ja työ- ja toimintakyky on kartoitettu ja sovittu siellä ja selvitetty, että minkälaisia palveluita tarvitaan, niin sitten lähdetään etenemään. Tuossa on vielä nuo lähettävät tahot kirjattu, eli kun siellä on ohjaamo tai TE-palvelut tai TYP. Siellä voi olla lapsi- ja perhetyöstä tai sitten lastensuojelustakin lähetteellä tulevia nuoria, jälkihuoltonuoria, vammaispalvelusta tulee ihmisiä, meille ohjautuu. Ja heidän kaikkien kanssa on mahdollisuus mennä koko tämä paletti läpi. Palvelun tavoitteeksi me kirjattiin tuohon ihan työikäisen kuntalaisen työ- ja toimintakyvyn tukeminen ja edistäminen. Ja fokus on siinä nimenomaan siinä työttömyyden syissä. Eli me lähdetään miettimään sitä, että mikä siellä on oikeastaan ollut se pohjimmainen syy, miksi ihminen on työtön. Meillä on moniammatillinen verkosto, joka tekee tätä yhteistyötä. Meillä on nopeata ja sitoutunutta tämä porukka täällä. Tiedonkulku on ajantasaista. Me ollaan siis lähtökohtaisesti se, että me pyritään tekemään TE-palveluiden kanssa kaikissa toiminnoissa hyvää yhteistyötä. Ja kaikessa tosiaan näkyy se työ- ja toimintakyvyn arviointi. Meillä on ostopalveluna, ostetaan lääkäripalveluita, eli jos ihminen tarvitsee ihan yleislääkäripalveluita tai neurologipalveluita, psykiatripalveluita tai mitä vaan, niin kaikkiin näihin pyritään löytämään oikea taho, joka näitä palveluita tuottaa. Ja asiakkaat kohdataan aina kasvotusten. Eli kun TE-toimistoa paljon on kritisoitu siitä, että tehdään soittamalla yhteydenottoja, jos niitä otetaan, ja ei enää kohdata ihmisiä, niin kyllä meillä pyritään siihen, että mukana on myös TE-palvelut tai TYP, ja siinä kohtaamisessa on monialaista verkostoyhteistyötä, ja ne kohdataan kasvotusten nämä ihmiset. Kaikki palvelut, mihin ihminen ohjautuu, on suunnitelmallisia, ja siellä on tavoitteet. Tavoitteet voi maihtua matkan varrella, siellä voi tulla erilaisia tarpeita tai toimenpiteitä, mitkä sitä muuttaa sitä suuntaa. Mutta joka tapauksessa me ollaan valmiita joustamaan sen ihmisen tavoitteiden mukaan ja tekemään sellaista työtä, että siinä on hyvä ratkaisu siihen työllistymiseenkin. Ja meillä on yhteiset arvot, mitkä me on sovittu silloin, kun me on tätä toimintaa lähdetty tekemään, ja näistä pidetään kiinni. Sitten ihan vielä tuohon aktiivimalliin ihan lyhyesti vastauksena, eli se, että jos meillä on ihmisiä, tai kun on ihmisiä, jotka tässä nyt esimerkiksi siinä vastineessa koottiin ne määrät, mitä siellä on, niin ihmisiä, jotka joutuu sen aktiivimallin piiriin, eli siellä on, joudutaan leikkaamaan sitä työttömyysetuutta sen puitteissa, että ei ole mahdollisuutta ollut päästä mihinkään palveluihin, niin kaikkiin palveluihin ohjaudutaan TE-toimiston kautta, eli siellä on työllistymissuunnitelma se pohjana, ja sen jälkeen palvelutarpeen arviointi täällä aikuissosiaalityön piirissä. Ja siellä mietitään sitä, että mikä on oikea palvelu, minkälaista tarvitaan ja miten siitä edetään eteenpäin. Sen verran halusin vielä mainita tuossa, että me ollaan TE-toimiston kanssa ihan ensimmäisenä täällä Uudellamaalla, ilmeisesti koko Suomessakin, niin kehitetty tällaisia ryhmäaktivointitilaisuuksia. Eli haluttu tuoda TE-toimisto lähelle nimenomaan sillä, että me pystyttäisiin kasvokkain palvelemaan ihmisiä. Ja kerrallaan niin kuin useampi ihminen siellä ryhmäaktivoinnissa, mutta sen jälkeen on myös mahdollisuus tavata yksittäin ja yksilöllisillä ajoilla TE-toimiston virkailijoita, sosiaalityöntekijää ja kuka siellä sitten onkin se, mikä niin kuin saatetaan pohtia, että mikä on se todennäköisin palvelu, mihinkä ohjautuu. Mutta siinäkin pystytään hyvin joustavasti vaihtamaan sitä suuntaa. Ja siinä valtuustoaloitteissa kyselitte, että minkälaista kuluja tai mitä se maksaa, niin kaikki nämä palvelut, mitä siellä on olemassa, niin nehän on maksuttomia työnantajille, niin kunnalle kuin yrityksille kuin yhdistyksille. Eli on se työkokeilu tai omaehtoinen opiskelu, nämä kaikki tulee valtion piiristä nämä kulut kyllä siihen. Mutta sitten jos lähdetään miettimään, että lähdetään palkkatuelle tai jotain muuta, niin totta kai näihin tulee sitten jo työnantajan kuluja lisää. Näin. Puheenjohtaja, mulla ei tähän muuta. Kiitoksia. Onko tähän kysymyksiä? Valtuutettu Varastsalo.
Mä olisin kysynyt, miten tämä muuttuu niin kuin nyt vuodenvaihteen jälkeen sitten? Nyt kun mennään tähän sote-systeemiin. Mm. Eli oletteko te fyysisesti niin kuin ainakin alkuvaiheessa samoilla paikoilla vai onko tästä jo joku suunnitelma, että siirrytään muualle? Puheenjohtaja, ei tällä hetkellä ainakaan mitään muutoksia tiedossa. Että kyllä me lähdetään siitä, että näillä asemissa ja näillä toimilla pystyttäisiin vastaamaan. Te toimitte Mäntsälässä. Mm, niin. Hyvä. No, Tiinahan on siis Mäntsälän kunnan työntekijä. Tiina ei ole siirtymässä sote-kuntayhtymään lisäyksenä. Joo. Mutta osa siitä porukasta, jonka kanssa te käytte sitä neuvottelua, on siirtymässä. Mut kyllä me tosiaan toivotaan sitä, että me saataisiin pitää tämä meidän malli. Me ollaan tehty hyvää tulosta tällä ja kerätty jopa huomiota ihan Uudellamaallakin, että meillä on tosi hyvät pienet työttömyysluvut ja se, että ihmiset kuntoutuu. Et meillä on tänä vuonnakin kuntouttava työtoiminta, koko ajan menee ihmisiä töihin tai koulutukseen. Joo, pidetään siitä kiinni. Kiitoksia. Sitten valtuutettu Herttuainen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin ihan hyvä selvitys. Tosi paljon kiitoksia siitä. Ja kaiken kaikkiaan Mäntsälässä näyttää olevan asiat ihan hyvällä tolalla. Paitsi että jokainen pitkäaikaistyötön, jonka pienempientä turvaa vielä leikataan, niin se on väärin. Niin sen takia meidän täytyy tehdä niin kuin kaikkemme, koska se, että ihminen ajautuu syrjäytymisen kehään, johtuu tosi usein siitä, että on varaton, on köyhä. Ja ainoa syy köyhyyteen on rahan puute. Eli että jos me ajetaan ihmisiä yhä pidemmälle ja pidemmälle siihen, että hänellä ei ole rahaa, niin sen menemme enemmän ja enemmän uppeluksiin sen asian kanssa. Eli että ei elää mitään mahdollisuutta palata normaaliin arkeen, käydä teatterissa, ostaa kunnon vaatteita. Ja sitä me ei varmaankaan toivota yhdellekään. Ja sitten kun mä laskeskelin tuossa, niin 117 ihmiseltä on alennettu korvausta. Ja heistä 40 on ollut yli 60-vuotiaista. Eli siinä kohdassa elämää, jossa se, että minä jonain päivänä työllistyn ja saan taas palkkaa, alkaa olla aika toivoton näkymä. Eli että totta kai nuoret on se, josta pitää erittäin hyvää huolta, etteivät he ajaudu syrjäytymisen kehään, mutta että se epätoivo sitten siellä yli 60-vuotiaassa niin voi olla kohtuuton. Olisin ihan semmoisena yksittäisenä kysymyksenä kysynyt, että paljonko me tällä hetkellä, olisi kiva joku semmoinen aikajana saada vielä, olisi toivonut semmoisen lisän tähän, että paljonko me maksetaan sakkoja siitä, että meillä on pitkäaikaistyötä tätä niin kutsuttua sakkoa. Eli osallistumme näihin kuluihin. Ja sitä paitsi ei se ole maksutonta se, että valtio maksaa. Kyllä menee se jo kaiken maksamme. Kiitoksia. Oliko sakoista ja muista? Mä voin kommentoida sen verran, että noin 50 000 euroa. Se vähän vaihtelee alle tai päälle per kuukausi. Joo. Ja siihen, mitä tähän ikähaarukkaan, eli yli 60-vuotiaiden työttömiin tilanteeseen, niin meillä esimerkiksi käynnistyy tällainen ryhmämuotoinen kuntoutustoiminta juuri nyt marraskuun alussa, jossa kohderyhmä on yli 50-vuotiaita. Suurin osa taitaa olla siellä 50 ja 60, niin kuin suurin piirtein sillä puolella. Ei ole ehkä vielä eläkeiällä, mutta se, että lähdetään myös heillekin miettimään sitä osallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Ja jos työtä pystytään muotoilemaan niin paljon, että sieltä löytyy jonkunlainen mahdollisuus palata vielä työmarkkinoille, niin kyllä me nähdään tärkeinä ne viimeisetkin vuodet, että sillä pystyy ihminen saamaan jonkunlaisen toimeentulon ja selviytymään. Sitten valtuutettu Havula, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ihan on muutama sana sillä, että on pakko sanoa, koska minä ainakin näen, ja mun mielestä kunnanhallituksessakin pitkään tästä käytiin tätä läpi, niin tämä on todella hienoa toimintaa Mäntsälässä ja hyvin onnistunutkin vielä sillä, että tämä on todella ihan henkilökohtaista palvelua, voi sanoa työttömille niin, että kutsutaan tapaamisiin ja
tehdään aktivointisuunnitelmia ja kohdataan ihmisiä. Eli voi sanoa, että toimitaan niin kuin TE-toimiston ja kunnan välillä tulkkina sillä lailla, mutta niin kuin kunnanhallituksessa kuultiin siitä, että nyt tämä tietosuojalaki on tuonut vähän vaikeuksia siihen, että niitä pitkäaikaistyöttömien tukilistoja, niin niitä ei enää saada käyttöön ihan niin kuin ennen. Ja se vähän vaikeuttaa sitä touhua. Mutta kaiken kaikkiaan niin tämä on todella hieno ja tuottaa tulosta. Se näkyy noista pitkäaikaistyöttömien määrän vähenemisenä, että mun mielestä kaiken kaikkiaan niin meidän kannattaa olla kyllä ylpeitä tästä näin, että meillä on tämmöinen toiminta, että kaikki ei varmaan tämmöistä pysty eikä halua ehkä niin paljon panostaa tähän kuin me ollaan tehty. Ja todella hyvää työtä, että minä kyllä annan ainakin ison kiitoksen tästä työstä. Kiitoksia. Ei enää puheenvuoroja, niin päätän keskustelun. Kiitoksia esittelijöille. Ja kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi. Kohta 13. Valtuustoaloite kuntalaisten osallisuutta päätöksentekoon edistävän nettisivun julkaisemisesta. Avaan keskustelun. Valtuutettu Välitalo. Joo, kiitos rouva puheenjohtaja. Hienoa, että Mäntsälässä on tämmöinen nettisivu, missä on ajantasainen yhteenveto valtuustoaloitteesta. Ja toivon, että se edistää kuntalaisten osallisuutta ja päätöksenteon läpinäkyvyyttä. Näin hyvä. Ainoa tässä lisäys on, että kun tässä itse valtuustoaloitteessa viitattiin nimenomaan valtuustoaloitteisiin, niin nyt sieltä puuttuu sitten nämä kuntalaisaloitteet, ja sehän ei tietystikään ollut se alkuperäinen tarkoitus, että olisin tähän lisätä nämä kuntalaisaloitteet, jotta se on sitten kokonainen lista. Kiitoksia. Tämä varmasti on hyvä lisäys ja pannaan se sinne toteutukseen. Sitten valtuutettu Hallikainen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Erittäin hyvällä alulla, että nämä on sinne kunnan nettisivulle tulleet, että siitä alusta kun vielä parannetaan vähän siihen asti, että sieltä oikeasti saisi selville, että mitkä aloitteet ovat niin sanotusti myös käytännössä toteutuneet, että esimerkiksi jos aloite on hyväksytty tai loppuun käsitelty, niin siinä ei välttämättä vielä ilmene, että onko toteutunut esimerkiksi nuokkaripiili on jo käytössä. Niin tämä olisi kuntalaisille tärkeää tietää, että se tieto olisi sillä tasolla, että mitkä ovat sitten käytännön tasolla edenneet. Ja toki nämä kuntalaisaloitteet sitten yhtä lailla tärkeänä kuin valtuustoaloitteet. Että siitä vaan vielä jatkokehittämään. Kiitos. Kiitoksia. Päätän keskustelun. Kunnanvaltuusto merkitsee aloitteen käsittelyn tiedoksi. Sitten mennään kohtaan 14, ilmoitusasiat. Ja täällä on merkitty uuden sähköisen kokouspalvelun koulutus 22.10. kello 15. Merkitkää kalentereihinne. Avaan keskustelun. Päätän keskustelun ja kunnanvaltuusto merkitsee asiat tiedoksi. Sitten onko valtuutettujen esittämiä asioita, lähin aloitteita? Nyt tulee paljon käsiä. Mä koitan kirjata nämä ensin kaikki. Liinamaa, Välitalo, Teppinen, Mäkipää, sitten Keto, Huovinen, Kankaanpää. Ja sitten, ei, no niin, Leino. Onko vielä? Ei. Ja sitten lähdetään. Valtuutettu Liinamaalle. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Tässä on valtuustoaloite kunnan tiedottamisen parantamiseksi ja kuuluu seuraavasti. Mäntsälän kuntastrategian asukkaiden hyvinvointiin liittyvien strategisten tavoitteiden toteutumisen näkökulmasta toimiva tiedotus on avainasemassa. Olkoon kyse palveluiden saatavuudesta, tulevista kaavoitusratkaisuista tai aluedemokratian toteutumisesta, ne muuttuvat hyvinvoinniksi vasta asukkaiden tietoon tultuaan.
Viimeisimmän ulkoasupäivityksen jälkeen kunnan verkkosivusto on aiempaa parempi. Verkkoasiointiin tottuneet kuntalaiset saavat sieltä hyvin tarvitsemansa tietoa. Huomattavan suuri osa varsinkin ikääntyneestä väestöstä jää kuitenkin tämän tiedottamisen ulkopuolelle. Osakuntalaisiin kohdistuvasta tiedottamisesta hoidetaan paikkakunnalla kerran viikossa ilmestyvässä Ilmaisjakelun lehdessä. Kokemus osoittaa, että lehden jakelun kattavuus vaihtelee, jolloin osa tiedottamiseen uhratuista varoista menee niin sanotusti harakoille. Tiedottamisessa kokeiltiin kesäkuussa Ilmaisjakelun lehden sisäliitteessä jaettua tiedotetta ajankohtaisista ja tulevista tapahtumista. Liite oli hyvin toteutettu sekä sisältönsä että teknisen ulkoasunsa puolesta. Suullisten gallupien mukaan liitteen huomioarvo jäi kuitenkin kovin heikoksi. Myös kunnan hallinnossa tiedottamisen ongelma on noteerattu ja ratkaisuja etsitään. Edellä olevan perusteella me allekirjoittaneet esitämme, että hallitus selvittää mahdollisuudet kokopäivätoimisen tiedottajan toimen perustamiseksi, ryhtyy julkaisemaan 2 vuodessa ilmestyvää joka talouteen jaettavaa tiedotuslehteä ajankohtaisista kuntalaisia koskevista asioista sekä laatii erillisen tiedotusstrategian, joka ottaa huomioon eri ikäryhmissä ja elämäntilanteissa olevien kuntalaisten mahdollisuudet saada tietoa palveluista, kunnan tulevaisuuden visioista ja muista kunta- ja aluedemokratiaan liittyvistä asioista. Kiitoksia. Sitten sanon tässä vaiheessa, että jos joku on lähdössä pois eikä ole valtuutettu tai varavaltuutettuna käynyt tähän kuittaamassa, niin tulkaa kuittaamaan. Sitten valtuutettu Välitalo. Rouva puheenjohtaja, arvon valtuutetut ja lehteriyleisö ja median edustajat. Esittelen tässä valtuustoaloitteen, jossa vihreiden valtuustoryhmä esittää, että Mäntsälän kunta liittyy 41 edelläkävijä kunnan joukkoon ja lähtee mukaan kohti hiilineutraalia kuntaa, eli hinkukunnaksi. No mikäs tämä hinkukunta sitten on? Se on verkosto, jossa hinkukunnat ovat sitoutuneet tavoittelemaan 80% päästövähennystä vuoteen 2030 mennessä vuoden 2007 tasosta. Ja Mäntsälässähän täällä ollaan tehty jo erinomaisen hyvää työtä, niin kuin monet meistä jo tietääkin, niin esimerkiksi tämän Yandexin hukkalämmön hyötykäyttö on laskenut kaukolämmön hiilidioksidipäästöä 40%. Erittäin hyvä esimerkki, jota kyllä kelpaa kertoa muillekin hinkuverkostossa ja muille kunnille. Jatkossa päästöjä voidaan vähentää muun muassa parantamalla energiatehokkuutta ja lisäämällä uusiutuvan energian käyttöä. Minun puolesta kyllä vähän ydinvoimaakin. Tässä on tärkeänä muun muassa maankäytön, energiatuotannon ja liikenteen päästöihin puuttuminen ja niiden kehittäminen siis alaspäin. Tästähän odotetaan ja kun tiedetäänkin seuraa kustannussäästöjä, energiaomavaraisuutta ja uusien liikentätoimintamahdollisuuksien edistämistä. Joten tältä osin Mäntsälän kannattaa liittyä tähän hinkuverkostoon. Päätöksiä tosiaan ei tehdä vaan jossakin muualla, kaukana tuolla maailmalla, koska me tiedetään erittäin hyvin, että hiilidioksidipäästöt pitää saada reippaasti alaspäin. Muuten tulee täällä meidän omassakin kunnassa heikot oltavat säänkin puolesta. Siten ehdotan tässä tähän liittymistä. Tässä on tämä valtuustoaloite ja siinä oli useita allekirjoituksiakin mukana. Kiitoksia. Kiitoksia. Sitten valtuutettu Teppinen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muu yleisö. Keskustan valtuustoryhmän valtuustoaloite bussikatoksen saamiseksi Mäntsälän pohjoisen liittymän pikavuoropysäkille.
tämän vuoden alusta lähtien aikaisemmin Mäntsälän linja-autoasemalla pysähtyneet pikavuorobusset lopettivat Kirkonkylän läpi ajamisen. Pikavuorot ottavat ja jättävät matkustajat nykyään pohjoisen liittymän luona sijaitsevalle pikavuoropysäkille. Sama pysäkki toimii pysähdyspaikkana sekä pohjoisen että etelän suuntaan. Pikavuoropysäkki on tavallaan kunnan lainausmerkeissä käyntikortti ohikulkevalle liikenteelle ja tänne tuleville matkustajille. Bussipysäkki on käytännössä vain levennys tienreunassa ja bussipysäkin merkkitolppa. Kulkupysäkille lähtee läheisen huoltoaseman parkkipaikan reunasta. Tämä pätkä on keväällä ja syksyllä kurainen, eikä siinä voi esimerkiksi vetää pyörillä varustettua matkalaukkua. Lisäksi pysäkkialueella on roskia, suluissa muun muassa pizzalaatikoita, sillä näköpiirissä ei näy yhtään roskapönttöä. Kevättalvella tien levennys oli puutteellisesti aurattu. Alueen reunaan oli jäänyt jäinen ja harjanne, jonka ylitse joutui kiipeämään matkatavaroiden kanssa, mikäli halusi saada ne bussin matkatavarasäiliöön. Bussipysäkki ei todennäköisesti tule vuosikausin siirtymään paikaltaan minnekään, joten kunnan tulisi ryhtyä toimenpiteisiin, jotta Mäntsälän Kirkonkylän tällä hetkellä ainoa pikavuoropysäkki saisi edes jonkinlaiset perusvarusteet, bussikatos, istumapaikkoineen, roskapönttö sekä päällystetty käynti pysäkille. Lisäksi pysäkkialueen lumenauraukseen ja hiekoitukseen tulee kiinnittää huomiota. Tässä on liitteenä myös muutamia valokuvia viime talvelta, mitkä on kyllä aika ikävän näköisiä, varsinkin ikäihmisille varmasti hankala päästä sieltä jääpalteiden yli pysäkille. Eli Mäntsälässä 24.9.2018 keskustan valtuustoryhmä ja pitkä rivi muita valtuutettuja. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Mäkipää. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja lehteriyleisö. Valtuustoaloite sivukylien kokoustilojen maksuttomuudesta. Kunta tarjoaa Kirkonkylällä maksuttomia tiloja kuntalaisille ja yhdistyksille Treffissä ja City Marketilla. Sivukylillä on myös paljon vireää yhdistystoimintaa ja monin eri perustein, vaikkapa ajankäytön ja ilmastovaikutuksen vuoksi, ei ole järkevää tulla aina kokoustamaan Kirkonkylälle asti. Kunnan strategiassa on tavoitteena lähidemokratian kehittäminen. Tähän tullaan tulevina vuosina kiinnittämään erityistä huomiota. Esitämme, että ensimmäisenä konkreettisena asiana lähidemokratian toteutumista edistäessään kunta päättää tarjota yhdistyksille maksuttomat kokous- ja toimintatilat kunnan omistamissa kiinteistöissä kaikkialla kunnan alueella. Ja Marja-Leena ja Auli Herttuainen on tämän laatinut ja tässä on 33 muuta valtuutetun allekirjoitusta. Kiitoksia. Sitten valtuutettu Keto-Huovinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja lehteriyleisö. Syksyn tultua ja koulujen alettua niin voisin mukailla lasten laulua, että on ollut monta ihmeellistä asiaa, jotka hämmästyttää, kummastuttaa ei vain pientä kulkijaa, vaan myös vanhempia. Tämän johdosta allekirjoittanut jo 33 muuta valtuutettua esittää kunnanhallitukselle muutaman kysymyksen, jotka liittyy tuonne sivistystoimen alueeseen. Mäntsälässä käytäntö kuljetusoppilaiden aamuvalvonnan suhteen vaihtelee eri kouluissa. Valvonta on järjestetty muun muassa Myllymäellä, Hyökännummella ja Riihenmäen koulussa. Nämä koulujen erilaiset käytännöt kuitenkin asettaa oppilaat eriarvoiseen asemaan riippuen siitä, että missä he tätä kouluaan käyvät. Näissä kouluissa osassa on ikäjakauma varsin suuri lähtien esikoululaisista. Aamuvalvonnan puute vaikuttaa myöskin oppilaiden turvallisuuden tunteeseen. Ja myös vanhemmilla on huoli siitä, että kuinka nämä lapset siellä aamulla ilman aikuista pärjäävät. Perusopetuslain 29 pykälän mukaan oppilaalla on oikeus turvalliseen opiskeluympäristöön. Oppilailla tulisi olla turvallinen olo koko koulupäivän ajan, johon kuuluu myös tämä aamun odotusaika. Opetushallituksen koulukuljetusoppaan mukaan koulun tulee ohjata ja valvoa kuljetusoppilaiden käyttäytymistä heidän odottaessaan koulutyön alkua aamulla ja iltapäivällä. Ja me allekirjoittaneet valtuutetut kysymme, mitä toimia on mahdollista tehdä tilanteen korjaamiseksi niin, että kouluilla järjestetään
valvonta kuljetusoppilaiden. Kuljetusoppilaille ennen koulutyön alkua ja mitkä olisivat tästä valvonnasta aiheutuvat kustannukset. Toinen kysymys, joka liittyy myöskin näihin koulukuljetuksiin, eli perusopetuslain 32 pykälän mukaan oppilaalla on oikeus maksuttomaan kuljetukseen, kun koulumatka on pidempi kuin 5 kilometriä. Toinen peruste maksuttomaan koulukuljetukseen on se, että koulumatka on oppilaan ikä ja muut olosuhteet huomioon ottaen liian vaikea, rasittava tai vaarallinen. Laki mahdollistaa sen, että oikeus maksuttomaan koulumatkaetuuteen myönnetään vain osalle matkaa. Siinä tapauksessa, että lapsi ottaen huomioon hänen ikänsä, kehitystasonsa, muut olosuhteet kykenee kulkemaan itsenäisesti osan matkaa. Oikeuskäytännössä tämä on tarkoittanut sitä, että lapsen on edellytetty kulkevan kotitieltä vähän kauempana olevan isomman tien varressa olevalle pysäkille, josta tämä koulukuljetus alkaa. Ja oppilaan itse kuljettavan matkan osuudesta vastaavat vanhemmat itse. Me allekirjoittaneet valtuutetut kysymme, mihin perustuu kunnan tekemät ratkaisut, kun koulumatka on 7-9 kilometriä ja kunta järjestää tästä noin 5 kilometrin matkan. Ja tämän jälkeen loppumatkan osalta vanhempien olisi itse hankittava matkakortti, jotta tämä kuljetus järjestyisi. Kuitenkin laki edellyttää tämän koulukuljetuksen olevan maksuton, kun matka on yli 5 kilometriä. Ja kuinka monta tällaista oppilasta kunnassamme on? Kolmas kysymys liittyy viransijaisena olleiden opettajien ja ohjaajien työsuhteiden päättämiseen kesän ajaksi. Kunnassamme viransijaisina olleiden opettajien ja ohjaajien työsuhde on päätetty kesän ajaksi, mikä on johtanut siihen, että he hakautuvat muihin työtehtäviin. Tämä on varsin ymmärrettävää, heilläkin on perheet. He tarvitsevat myöskin elantonsa. Tällä tavoin meidän kunnassa ei kuitenkaan saada pidettyä eikä myöskään saada päteviä viransijaisia. Lisäksi mielestäni on työntekijän kannalta, joka on tehnyt työnsä hyvin, niin todella epäoikeudenmukainen ratkaisu. Ja me valtuutetut, jotka olemme tämän allekirjoittaneet, kysymme, että kuinka paljon tällaisia ratkaisuja tehdään kunnassamme vuosittain ja mitkä olisivat kustannusvaikutukset, jos päätyisimme toisenlaiseen ratkaisuun, eli siihen, että viransijaisille maksettaisiin palkka myös kesäajalta. Tällainen ratkaisu vaikuttaisi varmasti kunnan työnantajamaineeseen, maineeseemme lapsiystävällisenä kuntana ja ennen kaikkea me saisimme hyviä ja pysyviä viransijaisia. Kiitos. Kiitoksia. Sitten valtuutettu Kankaanpää, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuusto ja yleisölehterillä. Mäntsälän vasemmiston valtuustoryhmä tekee seuraavanlaisen aloitteen. Aloite hyvää hallintoa koskevan ohjeiston valmistelemiseksi. Korruptiolla tarkoitetaan valta-aseman väärinkäyttöä omaksi tai jonkin omaa etuaan ajavan ryhmän eduksi. Suomessa korruptiosta on kriminalisoitu vain sen ydin, suora lahjonta. Kaikki muut valta-aseman väärinkäytön muodot ovat lainsäädännössämme laillista, mutta moitittavaa toimintaa, jota on pyritty rajoittamaan erilaisin hyvää hallintoa ja eettistä käyttäytymistä koskevien ohjeistusten avulla. Alan kirjallisuuden mukaan kunta-alalla varsin tavalliset, erilaisia sisäpiirejä ylläpitävät maan tavat, päätöksentekokyvystä huolehtiva hyväveliverkostot, päätöksenteon yleisöjulkisuutta rajoittavat palvelujen yhtiöittämiset ja intressiriitoja sisältävät kaksoisroolit ovat suomalaisen korruption ydintä ja suurelta osin kaiken systemaattisen valvonnan ulkopuolella. Tästä ongelmasta on otettava vastuuta myös kunnissa. Korruption vastainen työ ei ole vain korruption rajoittamista ja torjuntaa lain avulla. Tarvitaan myös toimenpiteitä, joilla edistetään hyvää hallintoa ja läpinäkyvää päätöksentekoa. Tällä kannalla on myös Kuntaliitto, ja esimerkkejä ongelman tarttumisesta löytyy jo monista kunnista, muun muassa Lahdesta. Mäntsälän vasemmiston valtuustoryhmän mielestä myös Mäntsälän kunta tarvitsee ohjeistuksen, jossa täsmennetään hyvää valmistelua ja läpinäkyvää päätöksentekoa koskevat menettelytavat, sisäisen ja ulkoisen tarkastuksen valvontavastuut, yksittäisten ihmisten mahdollisuudet ilmoittaa havaitsemistaan epäkohdista,
tahon, joka näitä ilmoituksia käsittelee, ja muodot, joilla tarkastuslautakunta ohjeistuksen toimeenpanosta vuosittain raportoi. Mäntsälässä 24.9.2018 Mäntsälän vasemmiston valtuustoryhmä. Kiitoksia. Sitten valtuutettu Leino, ole hyvä. Kiitos rouva puheenjohtaja. Minulla on tässä kaksi pientä kysymysluonteista asiaa ja varsinaisia aloitteita. Ja ensimmäiseksi haluaisin tiedustella Mäntsälän kunnan kotihoidon henkilöstön mahdollisuuksista käyttää sivukylien koulujen tiloja taukoihinsa, lähinnä WC-käynteihin. Tietoni on saatettu, että tällä hetkellä henkilöstö joutuu käyttämään asiakkaiden yksityisiä WC-tiloja tai pidätellä hätäänsä kirkolle paluuseen asti, jolleivät sitten halua käydä luonnonohjelmassa tarpeella. Käsitykseni mukaan asia on ollut puheissa jo pari vuotta sitten. Kysynkin, miksi tämän henkilöstön hyvinvointiin vaikuttavan yksinkertaisen asian kuntoon saattaminen kestää aivan liian kauan? Täytyykö? Käsittääkseni on sivistyspuolen tahtotilasta enemmän kyse tämä viivästyminen, että olisiko heti jotain vastausta siihen, tai sitten palataan aloitteen muodossa, jos ei asia lähde oikeasti etenemään. Onko meillä vastausta tähän tällä kertaa vai? Sivistysjohtaja Lintonen mikrofonille, kiitos. Joo, puheenjohtaja, lyhyesti vastaan, että tässä tämä on niin kuin kiinteistöpuolen asia myöntää havaimet sinne koulun käyttöön. Että jos he myöntää sen, niin ei tietysti koululla ole se mitään vastaan tämmöistä asiaa. Mutta toistaiseksi rehtorille ei niin kuin ole tavallaan oikeutta antaa niitä ulkopuolisille avaimia. Pitäisi kiinteistöpäällikön päätös olla. Eli selvitetään tätä ja tuodaan tiedoksi myöhemmin. Ja täällä varmasti oli näiden henkilöiden siellä portaissa ylempänä olevia johtavia viranhaltijoita myös paikalla, niin he varmasti ottavat onkensa ja pitävät huolen, että heidän henkilöstönsä toimintaedellytyksiä parannetaan, kun ei ole kovin monimutkaisen tempun hoitamista. Sitten oli se toinen kysymysluoteinen asia, joka on lähtenyt liikkeelle jo viime vuoden marraskuussa, jolloin esitettiin kirjallinen kysymys kunnanhallitukselle koskien Mäntsälän kunnan ostotietojen julkaisemista. Kysyin tai lähinnä muistutin kesäkuun valtuuston kokouksessa tästä samasta asiasta, että ne on luvattu tilinpäätöksen julkaisen jälkeen julkaista. Ainakaan minulla ei ole tiedossa, että viime vuoden ostotietoja olisi mitenkään julkaistu, ja katsonkin tiukka ilmeisesti kunnanhallituksen puheenjohtajan suuntaan, että eikö asia jo lähde etenemään vai pitääkö ruveta miettimään tilapäisen valiokunnan nimittämistä kunnanhallituksen luottamuksen punnitsemisen muodossa. Mutta jos olisin myös kiitollinen, jos joku osaa kertoa, missä vaiheessa ostotietojen julkaiseminen on. Talousjohtaja, ole hyvä. Joo, mä voin heti vastata tähän, että ostolaskutietojen julkaisu ei ole ollenkaan ongelmallinen asia, että me voidaan se tehdä jopa semmoisessa Excel-pivot-muodossa sinne nettisivulle niin, että sieltä jokainen pystyy sorttaamaan itse haluamansa toimittajatiedot ja laskutiedot, että tehdään se. Se tulee maksamaan kunnalle korkeintaan 2000-3000 euroa. Me joudutaan tilaamaan se tuolta meidän ulkoiselta Reskontra-palvelujen tuottajalta KuntaProlta. Se listaus, me itse päästään niitä tietoja listaamaan, mutta sieltä se saadaan. Se ei varmaan kestä edes kovin kauan, eikä ole ongelmallinen asia. Mä lupaan hoitaa sen kyllä tämän syksyn aikana. Sanotaan, että kuukauden sisällä. Kiitoksia. Valtuutettu Leino, voisit seuraavassa kokouksessa taas kysyä asiaa. Ei vaan, vitsit vitsinä. Oliko tässä kaikki aloitteet ja kysymykset nyt sitten kirjattuna on? Toimittakaa ne tänne ja sitten sihteerinä toimineelle helena.peramaki
mantsola.fi. Ja sitten ei muita valtuutettujen esittämiä asioita, niin valitusosoitus annetaan kuntalain mukaan ja valtuuston kokous päättyy. Turvallista kotimatkaa.